No niin, tervetuloa kaikille. Täällä ollaan köh, köh ja pöh, pöh. Ja kiitos Juhanille sieltä hyrjäyksestä. Näkyykö peli? Ei. Näkyykö pärässä? Ei. Pistää vähän valoja pois. Apua! Minä en löydä serveriä. Eikä kun joinit minuun. Oho. Täällä on tosiaan siis mukana taas Simpura ja Morbura. Kohta. Ehkä. Päivää. Halo. Tuluu kyllä se rätinä ihan tonne. Mitä hittoa? Ratiseekö? Streamiinkin asti. Ratiseekö meitsi nyt jotenkin? Miten se on mahdollista? Vähän joo jotenkin silleen. Voiko se nyt taas olla sitä, että jos jompikumpi loudaa sieltä sisään, niin se lagaa tossa sen? Tossa! Oisko? Voi olla, että mikkikin ottaa jostain niinku itteensä. Sano, jos ei se mene pois. Mä en vaan tiedä, miten semmoista ratisee mikistä. Ratiseekö nyt tota mun striimiin? Juu, ratisee. Entäs nyt? Höpötäppäs jotakin. Höpöti. Kuuluko? Vähän semmonen jälki. Ritinä. Mistä semmonen voisi johtua sidiksi? Kyllä ratisee. Mitä hittoa? Tai sähköhäiriö, maybe. Voisiko, että ehkä umplugaa ja... Kokeillaas. Katotaas, mitä tapahtuu. Missäkö haaste se on? Entäs nyt? Hetkote, nyt ei taida kuulua mitään. Nyt ei ylimääräistä. Toivottavasti ei. Siis olikohan se huonosti... Häh? Kyllä, rätisi. Rätisee? Mitä helvettiä? Oottakaa se hetki. Pitäisikö tota... Mä pistän ihan eri blokkiin. Nyt menee ääni hetkeksi. Halo? Höpötän. Jes, nyt toimii. Okei, mulla tota... Miksi mun webbikamera ei toimi? Mä istun mun tuolissa. Ei! Oi jumma. Ai saata. Mä istuin äsken mun tuolissa. Niin? Oottakas. Ei jumma. Ettei nyt liian helposti alkaisi. Oottakas hetki. Aina pitää vähän säätää. Tota, haluatteko te katsoa tota mun tyhjää tuolia? Voi video. Oh. Joo, mä istun siis taas mun tuolissa, mut mua ei näy siinä. Jaha. Tässä jotenkin uudelleenkäännistä vaihda skeneen vaikka. Joo, ottakaa hetki. Tota... Ei, se on ihan sama. Onno. Oh, hetkinen. Otetaan tosta noin, deactivate. No niin! Terve! Täällä mä oon. Ujuma. Noin, mäkin käytistelen tässä nyt striimiä pikkuhiljaa. Joo, hyvä juttu. Eli nyt toivottavasti näkyy ja kuuluu normisti. Hyvä. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Laitoin siis nyt tota eri paikkaan ton mun kuulokemikrofonini ja tota... Starttasin uusiksi ton kameran ja nyt mä taas valun täällä mun penkissä. Säätöstriimi, näit on kyllä välillä. Vittu, mun pitää jälkikäteen kuunnella toi Alien rätinä. Unelmien jälkeen alaviiva siellä ja kaisuliini ajetta. Yes. Tervetuloa kaikille. Päästäänköhän me kohta pelaamaan? Oh, nyt kuuluu jo äänet. Starting game. Mäkkyy. Oi. Okay. Siirretään toi mun pärstä jonnekin. Huitsun tuuttiin. Onks sun pär... Pistä keskelle screeniä. Pistä keskelle screeniä, ei oo pokkaa. Ei oo pokkaa. Simpura, mulla on sulla lahja. Mulle? Ole hyvä. Se on tuoli. Ei, Jeesus sunkaan. Mut hei, kato mun ihanaa takkia. Oi luoja. Yskä muteet kehii taas. Mut Simpura, tossa sulle uusi ATK-tuoli, sä voit katoa nörtteellä siinä nyt ihan. Oi ihanaa. Kiitos paljon. Ole hyvä.
Tää on kyllä siisti tää Morburan takki. Katotaas. On. Onks lähemmäs? On, on. Mut tota, mua häiritsee nyt vaan se, että se on tämmönen yks värine, et toi krakakin näyttää niinku ihan bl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 
vähän tylsiä. Oo. Onks sun tukka muuttunut? Musta tuntuu, että se on jotenkin bugannut kyllä. Mitä niin. Helvettiä, kun sulla oli semmoset söpöt saparot. Niin olikin. Niin olikin. Oh god, me sanan kohta company. Kiekähän siellä niinku oikee... Ois, en mä tiedä. Eikä ei se toi takki oo. Meillä nyt pukaa kaikki tänään. Eikö niin, se on varmaan toi huppari, joo. Huppari pukaa, joo. Se on. Hitto, kun ajattelin, että heräisi joskus 10 aikaa, katsoi puhelin, järkytyy 13.30. Ai saatana. Aika. Miten se tyhmää voi olla? Miten sä maltat? Mitä voi hupparin bugaa, jos ei niinku ees oo aktiivisesti näkyvässä? Tämä on Seven Days to Die. Se selittää aika paljon. True dad. Tänään meillä on siis värien etsintää intensiivistä sellaista, että saadaan kaikille hienot vaatteet. Mulla on ainakin pari vihreätä ja mulle... yksi sininen. Sipura on lusiniistä. Kyllä. Minusta tulee semmonen kuntosmurfi. Mulleko? Pitäis varmaan löytää ihan oikeita vaatteita. Mulla on noita fiberglowtteja vieläkin tai noita. Vihreä. Kiitos. Very much appreciated. Mitäs mä laittasin? Mistä mä aloittaisin? Mulla on nää ihan paskat alakuvermeet. Mä otan nyt ton punaisen. Mikä se teidän infektioni on? 8.8. 6.3. Niin, älä muuta virkakuomassa. Tässä on yksi. Ota simpuraa sää se. Nytkö mä syöntä? Haluatko simpura myös punaista sen sinisen lisäksi? Me ei oo laitettu vielä itteemme tiimiin. You are thirsty. No kyllä tommosen jälkeen. Laittakaa sen partykutsu päälle. Tulee vielä. Oh god. Aivan tu kiljuu. Oi luoja. Päästä mut pois täältä. Mä en nyt uskalla tulla sinne, että mä hakkaan teitä taas. Voiko sä simpura vastata siihen kutsuun? Morpura on näköjään messis jo. Hoidettu homma. Katsotaan, kun mä vaan randomisti hakkaan. Mitä mä sulle tehnyt? Ujaa toisessa pääs huonetta. Miten se on mahdollista? Joidi nyt siihen partyyn, hei. Hei Kaisuliini. Tervetuloa. Ei vittu, oho, ei saa nauraa. Nyt saa antaa mulle tukea. Oh. Kaisuliini, auta sitä. Voiko sä hei hyväksyä se kutsu? Hei, mikä kutsu? Tää on hyvitys. Ota tästä hyvitys. Mä en tiedä, tykkääks sä siitä. Älä koske muu. Ota se silti. Oh. I'm very sorry. Mulla on niin herkkä liipasi sormi. Näköjään. Hei simpura ei varmaan tiedä, miten noit käytetään, noit värejä. Joo, ei mitään haistua. Oh, meet kato sinne, paina tabulaattoriin, sit ota sen sun hahmon. Sit sä voit painaa, sulla on nyt vaikka paita. Paina sitä paitaa siinä. Ja sit siinä lukee modify. Oissas, mulla on paita tossa. Modify. Täällä toivottavasti. Sit siinä cosmetics, niin sä voit siihen cosmeticsiin vetää sen sun värin. Ja sit se tulee kato siihen noin. Sit niitä voi poistaa samaa kautta sieltä. Et vaihtaa vaikka välillä jos haluu. Teillä pitää painkilleriä. Onnistuko? Painkilleri. I'm blue. Dabadidabadoo. Noit rättei on, mutta ei oo painkilleri. Vahvyl. Nyt täytyy lähteä hakemaan vähän hunaa jotain. Miten tältä pääsee ulos? Mulle ei vissiin lähtenyt toi infektio mihinkään.
Vaikka mä söin sen hunaja. Ei se riitä, sulla kato. Lähtee 5% siitä. Pikkuhiljaa. Kantoja, nyt mennään mettään, hei. Nyt mennään mettään. Mettä on täällä ehkä. Mä oon ihan täynnä tavaraa taas. Mitä helvettiä? Ai niin on toi partihomma. Hetkonen, miten se tehtiinkö? Meet sinne tabulaattorilla, sit siinä on se oikealla ylhäällä se kuva. Players. Myös I-napista menee siihen. Onks täällä Wandering Horde? Hei, haluatteko te expaa? Tulkaa äkki. Jos haluatte expaa, täällä on Wandering Horde tulossa meidän kanssa. Täällä olisi ihan pirun nälkä. Rosa. Pirun nälkä. Ei ne tuu. Hoitelis mä yksi. Oh god. Täällä on muutama tomppa. Älä niin, näitä hevkuja heitä mua. Oho. Tää helvettiä. Herra sit jumala. Sit mä en edes osu mihinkään. Hei, mun pitäis päästä sinne, missä te... Älä nyt tapata itse. Ei! Simpura! Voi vasta, oli rikki. Simpura, pimpura! Mitä mä oon? Oho. Mulla loppuu kuditkin kohta, saatana. Ai. Oho, se meni ihan ohi. Puuttuu höyheni tai jotain. Meti autosta minä. Ai ai ai, itse vauva. Die. Nice, oh you burk. Au! Level up. Kuole. Give me your arrows, bitch. Kenellä on arrows, bitch? Ai. Toi nälkä kyllä sykkii siihen tahtiin, että mä varmaan kuolen vielä. Vielä tulee! Ne mullakin on nälkää jano. Tai jos multa löytyisi jotain. Nälkää jano ja infektio ja kaikki on rikki poikki ja paskana ja... Auttostamina ja... Enee matalaksi. Yksi täällä on vielä. Expa. Aja. Ahui. Ai. Se oli sii. Missäs nää on? Ai, arrowet. Ne on varmaan mylle. Mulla on jotain kastiketta. No, onks sul itelläs nälkä? Red tea. Kyllä. Nälkä ja jano. Joo. Mä lähden nyt mettää. Tarvii hunajaa. Hitokse. Mulla on taas hiiri huonosti. Please, keittiö jumala, anna minulle ruokaa. Kitchen god. Ja jumala. Kissaruoka, no. Joo, mitään. Parempi kuin mitään. Ai perkele, toinen cooking grilli, mutta ei ruokaa. Vittu, täällä on pimiä. Kahvi siilin resepti. Voit keittää meille sumpposet. Mä itseasiassa keitin tossa viime kerralla. Sumpit pihisee. Vittu, mä oon rikki. Mä oon niin rikki. Hauvilaisen vaiva. Rillikä ei viittin antaa mitään. Okei, tosta. Empty. Empty. Kantoja. Mikä sä olit? Peura. Tapaa se. Lihat talteen. Come here. Sit jos saat sen nurin, niin nyljässä sillä veittelä, mikä mä annoin. Purge skematika. Oi. Hei, oi, peppu. Pistähän tehden kuule saman tien sit. Joo. Mihin se kannattais laittaa? Sitä varmaan kannen laittaa ihan siihen NS-baseen. Voi kökköjä, mulla ei ole nuolia. Tai no voi, jos halutaan vähän actionia. Flannel shirt, yes please. Vähän pimeä taas. Se on luo sniikata. Pimiä peli on pystyy. Nyt. No, ei hirveä lähe. Display. Kauhia pimiä. Sitten tästä ihan vähän. Onneksi on pärinä juomaa. Onko? Kyllä. Hyvä. Mitä löytyy? Onko on monsteria vai jotain muuta? Vai pelissä? Monoa joo ihan. Mulla on kans. Tämmöses sokerillisen version tällä kertaa. Aa. Mikäs mulla on? Mulla on mikä tämmönen nyt on, jos satutte katsomaan, niin tämä maistuu kirsikalle.
Mulla on ihan sama. Mulla on ihan sama. Ihan vitu hyvä. Toi on yksi mun lempareista. Juu. Look it. Täällä yhtä kantoa hei nyt sit. Täällä on kana täällä on, mut vittu kun mä en saa sitä kiinni, kun mä olin rikki. Help. Help. Come in dear. Simpura help. Where's the kitchen? Pitäis etsiä ruokaa, mä puran täällä sänköjä. Ei kun sun pitää etsiä ruokaa, kun sä oot meidän kokki. Sä näännytät meidät tänne. Help me, Obi-Wan. Niin, saatan. Obi-Wan! Huono kokki tommonen, kun purkaa vaan autoja. Helvetti soiko. Ei täällä oo kannon kantoa, oikeesti. Ihmettala. Eiku itseasiassa hetkone. Hetkone. Mennään kotiin. Löytyy paippa tonni. Kohta mennään tonne Putzer Peteen. Takas sitten. Putzer beat. Oi, ohi menee. Ketäs se Pete putzeroi? Oh! Come here. Kill the rabbit. Juokse karkuun. Come here. Traderia on. Siltäkin voisi toki ostaa no, ja ruokaa, mutta... Ei oo rahoja, ei oo rahoja. No. Ei oo. Onneksi jollain on rahoja, mutta ei mulla on rahoja. Sanokaa katsojat rakkaat, jos tää oli ihan kirkas meinaa. Musta tuntuu, että oli äsken pimeä, nyt se on taas ihan kirkas. Ei oikeesti. Kirkas. Mä olen täällä mettässä nyt ja mä en löydä täältä yhtään kantoa. En oo ikin maistanut. Sun pitää maistaa sitä. Niitä on monta variaatioa. Niin. Missä daddy oli? Miten niin oli? Siis se on se pelaa, niin on. Pelaa noitten isompien tyttäriänsä kanssa tuolla Fasmoa, opettaa heitä siis siihen. Mä luulen, että isompien striimaajien. Joo, kyllä, siis isot nimet on kyseessä. Isommat kuin Morbuja, isommat kuin Meitsi ja isommat kuin Simpura. Ai saatana. En mä tiedä, voiko mennä isommaksi kuin Morbu, mutta... Kuitenkin. Vittu, mä autostamina nyt koko ajan sitten, saatana. Help! Sen help! Onkelma, kun on tää hemmetin aivotärähdys. Mulla on stone soveli. Just say. Level 2. Ai. Ei, siis tää on ihan tuhotua, mutta mä taidan kuolla ennemmin, kun mä löydän sen kannon. No, mä taidan kuolla ennen kuin mä löydän ruokaa. Perse. No, sama. Autostamina! Oi, ohi menee. Simpura helhuu. Missä sä olet? En mä tiedä, tää mettäs. Jaha, seurataan vihreitä valoa. Tai muualta. Leveli. Aina mä katon sen myöhemmin. Come on, ei. Oi. Sitten kun löytyi vihdoinkin tämmönen lääkekaappi, niin ei, siellä ollut kuin aloe veraa. Se on muuten ihan paskaa. Ajattelin, että tässä tänään Fasmo vetää se kuule ihmeessä. Se on hyvä. Voin tulla mukaan. Fasmo. Vittu. Ei, tuollakin olisi pupu perse. You're starving. Starvin Marvin. That bunny ass. Oh, se. Ei. Tulisiko tuolta? Please. Kertokaa mulle, missä täällä on kanto. Ei tullu. Ja nyt tässä käy sillä, että kuolen tänne ja sit mun kaikki kamat jää tänne. Vitun pitkälle. Toivottavasti ei. Help. Niin, täällä oli tämmönen destroyed workbench. Joo. Mä vähän toivoin, että olisi tullut ohje, mutta ei tullut. Damn. Elikkä sä pystyt... Sieltä tuli kyllä wrenchi. ...kehittää nyt meille forget. Mikä auttaa ihan perkeleesti sitten. Joo, tiedän, olen kuolemassa. Saaks tästä jotain myrkytystä, jos tän syötä raamuna? En mä tiedä, vittu. Syteetään savee. Mä syön prossaa. 0% lukee. Joo. Testattu on.
Ei sitä cornmealia ainakaan kannata heittää, että siitä kumminkin saa tehtyä leipää. Fuck cornmeal. Häh? Kyllä mä kuule, tai ihan ilomieli vastaan. No okei, okay. Jos mä nyt sen takia sitten, että sä haluat tehdä leipää meille, niin en heitä. Hum nom nom nom. Tota, mitäs kusivedestä on dysentery 12 prossaa? Corn seed, ei saatana. Hittolainen. Kaikki on loppu ja kaikki on huonosti. Mä haluaisin lähteä luuttiin noita taloja, mutta kun ei tästä nyt taas... Ei tästä pääse nyt eteenpäin, kun tekee kuolemaa. Joo. Vaan. Perkele, hoitele se. Vai. Jos vähän harjaantuisi siinä pelaamisessa. Joo. Pelaamalla oppii. Joo, juurikin näin. Tota, me ollaan nyt varmaan hei toisessa kaupungissa. Katsotaan, onko täällä jotain. Vittu. Tavaroita. Siis aina kelpaa, jos on tavaroita. Siinä puraalla jätää. Täältä tulee zombi. Help. I'm dying. Coming. Simpura on mun lihamuuri. Kanto! Tuolla like kanto. Always. Always kanto. Ultra. Yes. Haja! Haja! Always ultra, hä? Yes. Sä oot mies, et sä ymmärrä. en mä ollut dissata miehiä, mut se on siis terveys sinne. Joo, kyllä nyt sen verran tiiä. Ajaa. Oi luoja. Eikä... Vittu, ei vittu yhtään hunajaa tullut siitä paskasta sitten. Oo. Joo, munkin piti muutama hakata ennen kuin tuli yhtään. Perkele. Nyt Pepsi on. Hei, tuolla on kanto. Hei. Hakkaa se. Hop. Mä etin, jos mä näen toisen. Ultranaita kaikista imukensi. Mä en ois silleen, että mä käytän Librassa. Yes. Not sponsored by. Täällä on kanto, mutta täällä on mun stomppa. Ei tuu. Happee. Luhunaja. Nälkäkin ois. Kuole paskaa. Ui, sieltä lähti pää. Oho. Oho, mad skills, bro. Katsotaan, nyt peukut pystyy. Ja varpaat. Ja dehydrated. Mitä? Pyssy? Wow. Mikä? Pyssy? Handgun parts. Ai parts, aah. Kerkesi jo innostuu. Ei päässyt vielä räiskimään. Tota, ei oo kannon kantoa. Mun on pakko mennä tonne kaupunkiin etsimään sieltä. Eli mä kuolen matkalla. Hohojakka. En oo käyttänyt pitkään aikaa kuin pillerit, mutta silloin harvoin, jos piti käyttää, ostaa ihan sekaisin kaupassa, mikä näistä oli hyvä. Joo, ja sitten kun niitä tulee uusia ja ne muuttuu ja... Kuin ne muuttuu? Kaikkea ja niin päivitetään ja... Nyt jos kaupassa olisi joku meat stew, niin kyllä lähtisi. Täällä on tämmönen iso kaveri, help. Help. Täällä vaan sun perässä. Tää jos rynnii mun päälle, niin mä oon entinä. Aa, sulla on tuli iso kaveri, joo. Oho. Suoraan steak pätsi. Steak and pötsi. Potato meal olisi 200. Laidan postaa siitä. Vittu, viimeiset nuolet vei. Ootas pistää sitä. Mitä helvettiä tää nyt herjaa tästä? Mitä? Noi. Mitä? Tää on mulle 5 niitä. Hajaa. 200, se antoi mulle 5. Oho. What? What on what? Earth? Hei, muna. Muna suuri. Hei, muna. Hyvä. Pistetään muna suuhun. Halo. Mulla on sit 2 lockpickia, me löytää joku hieno lockpicki juttu. Eli kassakaappi suomeksi. Yes. Juttu, se kuulostaa hyvältä. Olisiko täällä ruokakauppa tai apteekki tai... Mennäs kattoo.
fish-takoja olisi tossa 276. Oispa. Potatoes antamisen iloa. Pumpkin seeditkö olisi aika halpoin. Oh god. Mushroom poree. Mut jos joku haluaa farmia pistää pystyyn. Niin... Laita vaan. You can do it. En mä voi tehdä kaikkea. Voit. Sä olet monitoimimies. En voi. Mun siellä meni kana. Oi, ai, oi, ui. Ammu se. Vittu, mulla on 10. Oi, kato! Se oli hei! Yes. Se lähti ennen kuin mä kerkisin edes tähtäämään. Like a freaking boss. Täällä on nyt tämmönen hunajapurkki, niin mä ostan nyt täältä näin. No joo, mut me ollaan nyt toisessa kaupungissa. No, se on sitten niinku... Se on valamina sitten. Mä oon koko ajan autostamina. Noniin. Nyt tota... Mihin suuntaan? Oota, vitu. Se on jännä, kun yleensä tulee niitä painkillereitä niinku vaikka muille jakaa, mutta ei sitten yhtään. Katos, kun minä oon tämmönen neiti näpsäkkä, minulla on cooking grill ja cooking potti nyt tarttunut jostain mukaan. Niin mehän tehdään kuule nyt vähän grilled meattiä. Grilli tulille. Mun lihat. Perkele. Ja se kehtaa, mun lihat. Mitä sun lihat? Mä tapoin kanan. Niin, ja mun piti olla kokki. Kokki oli jo pitkällä. Kokki voisi teleporttaa tänne, tekee ruokaa meille. Aijaa. Jos tän vähän helpottaisi hetkeksi, pitää löytää sitä lääkettä vielä. Ota simpura toi toinen pihvi tuolta. Kai mä sit vedetään sit teikään potato meal yksi täällä. Oi perkele, tuolla tulee Steve. Hei, tuu pois ja. Get the fuck out of. Ei, miksi sä ottanut sitä? Mä käyn hoitelee Steven. A tossa! Se on sylle. Rakkaudella kokaan, täytyy muistaa tänne tavarat siellä mukaan. Oudesta minä! Hajaa! Alaviiva, napsakka, alaviiva. Mitä napsakka? Ai saatana. Tossa on hei vähän vettä sitten. Se meidän beissi olikaan. Se täytyy täyttää lisää kusivettä. En niin täytyy. Pupu. Okei, okay, nyt on rabbit. Pahin selätetty, sit täytyy löytää lääkettä vielä. Oh, ja vettä ehkä lisää. Kiitos. No, toi riittää nyt. Noin. Mennään! Mennään! Any pharmacy around here? Nope. Tää näyttää baari, mennään tänne. Aaaa! Oh! Peppu, sieltähän tuli kavereita. Peppu reikä. Ha-hala. Ryppy Peppu. Oho! Oi menet. Oi, viuhattaa. Haja! Haja! Straight to the tits. Siitä saan. Ja siitä. Oho! Persuksille. Hän sanoi, että tökii sua persuksille, sitten tähtää naamaa. Mitä vii? Siellä ai. Se oli se meni. Kuole. Kuole paska. Se oli semmonen kuuluisa ass face. Joo, tää. Joo, just se. Oi saatana. Ass face. Mitä mä löysin? Cooking potti. Murkkipoteri. Täällä on hoppii. Morbo, jos haluu hoppii, niin mulla on hoppii. Niin, että vähän olutta vai? Yes, yes. Please, thank you. Sehän mun mielestä olisi ollakin valmiin. Aaaa! Päivää. Oi! Menehän perisiiseen siinä. Älä minuun, mutta. Älä nyt päälle tule herranne aika. Käy päälle kuin yleinen syyttäjä. Vittu mä saan Oi, nauluja 4. Jee! Vitamiinia. Mitäs se vitamiini teki? Hei, sanokaa nyt fiksummat. Se estää, ettei saisi sitä infekseniä. No, mut se auttaa tässä vaiheessa elämää. Niin, ei tässä vaiheessa kyllä. Ei. Onks tää lintuja? On. Vittu, tuolla on lintu. Noniin. Ei, kun se olikin tommonen mörripörri. Oho. Mörri. Mä oon muuten ihan paska nyt tänään ampumaan. Ai! Dai, son!
mä ammukaan enää. Mä osun mihinkään. Älä minua tapa. Vähän vaan. Oi, se oli yskäpaussi. Yskäpaussi. Alta poissa! Onks tää mitään? Eiks täällä oo mitään nyt, hei? Häh? Tossa alempaa ehkä saattaa olla. Hello. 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 Oi. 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 Uskaltaaks sinne tulla? Oh. No, näköjään mä tulin jo. Nopeeta. Ai saatana, osuitko naulan kantaa? Apudumts. Kato Simpura, täällä on tämmönen jemma. I will help you. Yes, thank you. Helper. Ui, helppi helper. Sille kolme putkea. Kyllä kannatti. Siellä on vultture ulkona. Aaaaah! Meinasin laskeututtu. Hei, tossa on lääke, kaappi! Ja ruokia. Mitä vittua nyt, hei! Aaaaah! Help! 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 No. Ei ollu antibioottia kuule. Ei ollu. Yks kärtsänyt ruoka ja... Pandake Aloe Cream. Pandake ja... Pandada. Dandada. Ei saatana. Tää kuolaa taas nälkää ja kohta johonkin muuhunkin ja... vitutukseen ja... Mitä sä rynkytät siellä hullu? Pullossa täytyy hullu. Vähän olla hullu. Vähän täytyy olla hullu. Ai saatana. Oi, mä korjaan nyt tässä kaiken kansan tiellä tän mun juttuni. Hajaa! Haa! Vekeä. Haa! Heppu. Tää nyt se vulture on ihan hullu. Cat food! Cat food! Se on myllä. I need about 3 feet. 3.50, nyt vasta. Tää helvettiin, neiti punainen, hei. Chicken nyt vasta. Ration. Syö. Turkkivateri. Syödään kana. Syökää kanaa. Oh! Jeesus. Anna tänne se mun keihäs. Tuo mä pelästyin. Ei saatana. Sitten kun mä pelästyn, niin mä heitän mun keihään, niin sit mun keihäs on jossain, niin kun se jäi sinne saatana putserpeteenkin silloin. Pyssy! Bros and hoes, mä sain pipe riflein. Mulla on kuteekin 15. Niinku mukana. Kuole! Naisuu! Hei! Yes! Mä tapoisin. Simpura... Siitä saa sit tota höyheniä. Kannattaa ottaa sillä veittelä. Ei kun veittelä, ei tollasilla. Ei, sulla on se veitti, se luuveitti. Sillä vetelet. Veitsi. Kynitsen kanan. Mikäs näköinen se on? Oi perse. Mä teen sulle uuden. Onks mulle semmosta? Mä teen sulle uuden, oota. Tossa. Tossa. Noin. Halo. Se on tommonen. Siis... Mitä tuntuu? Siellä on fat mama. Siellä on fat mama. Hei, testataanko asetta? Ei vittu, hei. Anna palaa. Odota. Tässä kestää hetki. Oi. Tsivauva. Mitä helvetti? Auta. Tajun, mitä? Ai saatana. Help! Help! I'm dying! Ei kuoli. Oi luoja. Hei. Sä sait hyvää luuttia, otappa tosta. Toi. Se on spessu hyvää luuttia. Oi, lapio. Ei vittu, jätkä saa lapion. Hörppytauko.
Oi, mennään. Mennään! No niin, nyt toivottavasti kukaan ei hyppi enää mun päähän täältä, varsinkaan kukaan iso nainen. Sos. Sos! Simpuraa. Mitä mä oon? Mitä sä teet? Ui! Vittu me... Ei meitsi löys miitsuu, kiti. Ota tommonen. Se on sulle. No voi kiitos. Onks tätä syötävää? On. Toivottavasti muistaakseni. Mihin se meni? Hyvä aina toi. Mihin se meni? Mikä se on? Oispa se iso nainen, joka hyppis päälle. Ei saa! Ei, mitään semmoista. Alaviina? Mikä homma? Hei, ei saa naurattaa, kun ihminen yskii. Auttaaks toi muuten yhtään tähän mun olemiseen, hei? Mennään! Vittu, mä alan oikeesti kohta kuolee tuo infectioniin. Ei tuolla mitään. Ui saatana! Oispa kutei! On kutei! Alta pois sitten. Eiks mulla ole semmonen tunne, että tulee jotain pahaa? Ehkä. Karhu. Älä sano tommosta. Meissä ensin, jos sieltä tulee karhu. Enkä! Mä menen tonne alas. Hei! Onteks. Täällähän on kaikkea kivaa, he. Ei, äppoppoi. Ollaan yksi kerralla. Saaks muuten jotenkin tuota HP:ta nostettu? Painkillersillä, mutta tuo myös janoa sitten. Tää on vieläkin näin vitun kovalla tää peli. Pistetään. Sanokaas, jos meni liian tota hiljaiseksi. Hoija! Voi! Peppu! Pylly! Peppu pylly! Hoi! Nice! Hello, hoitsu! Au! My ass, bro! Dyson! Dyson! Memmatalaks! Vittu! Simpura alta pois! Ihana, kun me ollaan päällekkäin, tos kumpikaan osu mihinkään. Ei vieläkään, siis lääkekasa eikä vieläkään tota... Nyt täällä on tota kornmiiliä tolle morbulle. Ui juma. Oi saatana, nyt löytyy kaikkee jännää. Kaikkee crazy shitti. Oisipa kova. Älä nyt oo. Oho! Mä luulin, että se hävis ku paska. Ei hävinny. Ei hätää. Ollaan kaikki vähän kovalla. Kovana, ei kun... Hakataan! Älä täysii... Oottakaa hetki. Noin. Kohta tulee joku sisään. Joo, kornmiili, tuna. Onks sun simpura vielä nälkä? Ei kun jano. Nälkä. Jano ei oo, mut nälkä on. Nälkä, okei. Okay. Saat seuraavia safkoja sitten. Nice. Oliks täällä? Ei. Mut joo, lääkettä ei olla löytynyt. Pitäisikö mä lähteä vaan takas sinne himaan päin ja katsoa sieltä? Joo, mulla on aika täynnä tuo inventaario. Kello on 5 ja me ollaan täynnä. Joten... Voisko ne zombit nyt auttaa meitä vähän tässä, hei? Varo, siinä on piikki. Piikki täytyy hakkaa. Pois. Oho. Älä hakkaa, se menee siihen, kato. Like an idiot. Mut me ei saatu vaan pojoi siitä, kun se tappoi itteensä. Mis se nyt näin? Simpura ei. Ei jumalauta. Simpura, hei! Et nyt vaan tapattais itse niin piikkejä.
Paavan on my bed, vai near my bed? Ihan kun saat itse päättää, sille on mitään seksuaalista merkitystä tässä vaiheessa elämää. Simpura, mä lähden nyt himaa. Kattellaan! Halu mun tavarat. Et saa! Ai ai ai. Haki. Sä oot kyllä niin mainio, että mä en niinku vittu välillä kestä. Ja oikeesti. Just kun mä kerkin sanoa, että varo sitä, Hansa. Oi, oi. Voi perskutaralla, kauhea pitkä matka. Oot mainio. Oi. Saankohan mä pojoin, mä saisin pyörät meille kohtehtyyn. Pääset nopeemmin. Ei, mä en nyt ala tässä kattoo. Mä oon täällä muuten yötä, saatana. Mä oon niin vitun hidas, ei mitään rajaa. Mä tuun kotiin nyt kuolemaan tai jotain. Oho. Nyt sä juokset aivan saatanan nopea hakeen noin sun kamat. Yritän. Ah, it's slow. Ah, very slow. Varo Ansa Ikosta. Ansa Ikonen sai hänet. Kyllä. Oh. Sain piikin persuksille. Olisiko tossa kannossa niin mulle hunajata? Luoja. Tässä morpu duunaat, kai sä teet siellä meille safkaa. Tuolla on muuten peuraporo, mutta mä en saa sitä hunaja. Yksi hunaja. Mä en saa sitä kiinni, kun mä oon niin hidas. Oh god. Olisiko toinen kanto nyt tässä jossain? Cash money 350 neiti punaiselle siitä suoraan sitten. No niin. No tää. Tää pöhimaa. Hyvä vastaus, morput kyllä. Täytyy olla. Peuraa. Tse. Hei, pysähdy pentele, voisin vie vähän ruokaa himaa. Ei mun vittu aika riitä tähän, eikä taidot, mutta... Saisinko näyttää? Vittu, se oli siinä! Hastala vista, peura. Ai, sait sen kaadettu. Mä ammuin sen kiväärin, mä en jaksanut alkaa nyt ihmettelee. Raala voimalla vaan. No niin, kyllä vaan. Katsotaan, mä saan tästä nyt vähän lihoja tuolle meidän kokille. Masterchef Morbura. Yes. Master Morbura. 30 lihaa, olkaa hyvä. Kotiin toimitettuna. Ui, kanto. Noniin, peukut, varpaat pystyyn. Kaikki on pystyssä. Tää on helvetin hyvä. Oho. Kananmunat ja lihat ja... Juuri näin. Ui, arvatkaa, mitä mä saan. Kyllä kannatti olla pystyssä, kuule. Kyllä no, kannatti. Kerro. Sieltä tuli hunaja. Jou! Kyllä kannatti olla kaikki paikat pystyssä. Voitko sä nyt vaikka painu hiiteä siitä? Simpura, sä kerkit varmaan hakea sun kamat ja tulla samaan matkaan mukaan himaan, kun mä oon niin saatana hidas. Jees, ihan kohta on ton repun luona. Joo, eti minuut sitten mennään kimpassa, niin... Kimpassa. Päästään turvallisesti kotiin. Mä oon kyllä ihan sata varma. Mä en jaksais koputtaa puuta, kun mä tiedän, että se tapahtuu, mutta karhu tulee ja syö mut. Tai susi. Mä oon täällä mettässä. Mai reppu. Okei, bye. Dodi, katso tossa. Tuolla. Lihaisa kananmuna. Voisitko sä, morpu, tehdä meille lihaisaa kananmunaa? Se näytti harmi. No, joo. Thank you. Siis kaikkihan nää nyt vilauttelee meitsille enemmän tai vähemmän haaran väliin. Katso, se on se juttu. Katsoin, että meitsillä on iso keihäs, niin totta kai. Haala.
That must be it. Tää hemmeti... Mikä tää concussion on? Joo. Mä kestää vielä tunni. Mm. Että niinku ne painkillerit on ihan kova. Onko se concussion niinku tärähys, aivotärähys tai jotain? Juu. No se on vähän pitempi prosessi ihan niinku oikeestikin, ettei sen puolella. No niin, no joo. Ja tämähän on hyvin realistista. Oi muna! Se on mylle. Muna. Laitoin sen suuhun. Simpuraa! Yes. Niin sä oot. Juoksentelen sun perässä. Jee. Okei, nyt alkaa näyttää niinku ehkä ihan... oliko se nyt niin, että mihin asti siis kaksi hunajaa auttaa, Morbu? Se olisi 10%, niin... Okei, eli se ei ole kokonaan siinä, mä tarttisin vielä yhden. Damn. Damn, son. Persekka. Joo, yhden tarttis vielä. Sitten ehkä se leviää. Siis täällähän oli yksi täällä peisissä. No se on sitten varattu mulle, saatana. Dodi, pääset eroon siitä infektiosta. Onko simpuraa vielä sitä? Infektiota vai? Mm. Isä kuoli, niin ei. Ei kun niin! Katos! Hän otti sen helpon tien ulos. Juuri näin. Mä tapaan itseni, niin pääsen infektiosta eroon. Noniin, sehän oli hyvä sitten. Nyt kun mä pääsen himaan, niin mä tarvin meidän kokin avustusta, koska meidän kokki on myös meidän organisoija. Mulla on tavaraa ja täytyy tehdä lisää bokseja ja Morbu saa lajitella niitä kivasti. Ja... Mitä sä luulet, että mä oon tehnyt tässä koko ajan? Joo, saat jatkaa sitä. Saat jatkaa sitä. Tulee vaan katsoa, mikä homma. Voiko noihin laittaa lätkät, että missä on mitäkin? Oliko tässä kylttei? Näet sitten. Ai siellä. No niin, eli hän on purkanut autoja, kokannut ja nyt hän on myös siivonnut. Hän on ihan täydellinen vaimo. It's funny, cause it's true. Sulki. Hyvä, kun tukehtuu omiin vitsiin. Mulla on niin helvetin hyvät vitsit, ettei mitään rajaa. Oh, that's why you love me. Yes. Vittu, mä oon melkein himassa. Kello 9, mä oon melkein himassa ja mä vaan hyydyn. Jaksaa. Painaa. Onks simpura nyt jossain? Pimputtelemassa. Blim. Pimpeli-pompeli. Pimpeli-pompeli. Pimpeli-pompeli, pimpeli-pompeli-pum. Hetki menee vielä oi, osalla. Oi! Tossa olisi yksi kanto. Hei! Hei! Mä näen sut. Hei! Yes. Oi! Nyt meidän seikka. Mä luulin sun zombiksi. Älä ei, no mä saatan vaikuttaa sit, mä oon hyvin kuollut, mutta... Sulle semmonen vaimo. Okei, no niin. Minä lupaan hänet sinulle. Tuhakemaan. Oi, sit ei sä... Mult kysytä. Sun mitään kysytä. Pitäskö kysyä? Oi, mate. Ei kai. Eikö? Mitä turhaa? Mulla loppu häästä hörppykin just sopivasti. Mm-hmm. Mä oon aivan täynnä ja kuollut ja infektoitunut ja... Kaikkea mahdollista ja... Hidas. Tervetuloa kotiin. Siellä on kotiin laitettu nyt nätiksi toivottavasti sitten. Meidän kodin hengetär on ollut vauhissa. Yes. En ehtinyt ihan vielä maalaamaan, mutta Se on hyvä, me lähdetään simpurakaan muille maille, niin toinen tekee siellä meille nättiä kotiin. Reilu. Lähdetään säätämään ainakin toiseen kaupunkiin. Oi. Hei, tapaa se, muuten se tappaa mut. Simpurie. Help. Tässä mä olen. I'm slow. I'm very slow, you can be my bodyguard. Ei! Aja! Simpuralla ei vittuilla. Eikä mulle silloin, kun simpura on mun seurassa. Kanto! Vaan silloin. Joo. Kanto. Anna huunaajaa. Inventurus full! Oota toi. Mä otan ton. Ota hopsiidit. Ne on meidän farmari hengettärälle. Ahaa.
Se oli hei viimeinen, se oli nyt kolmas hunaja. Jäi! Mä en ole vieläkään ihan selvää, että mitä tota... statti, mikä kuvakin ottaa. Et... No, meidän pitää käydä läpi vähän. Katsotaan vaan, katsotaan vaan nyt saatana, että ennen kuin mä pääsen himaan, niin mä kuolen tässä nyt, kun mä oon just löytänyt kolme hunajaa. Oikeesti. Hei, Simpura, Simpura, jos siinä on vettä, niin sano, jos siinä on vettä matkalla jossain, niin sano, kun mulla on puteli mukana. Näkyy kartasta semmosia sinisiä viivoja siellä yleensä, niitä ojii. No, mä jaks katsoa kartta. Ei näy. No, mä jaks katsoa nyt sitä. Ai sen, täällä on kyllä juomistakin. Minä olen niin kamala hidas ja väsynynnän nunna ja täällä on ojaa, mutta ei ole vettä. Onks täällä ojassa vettä? Ei. Oispa niinku arkki, et sais tota ton sadeveden talteen, mut ei, ei. Täh, eikö ojavesi kelpaa? No ei oo ojassa vettä. Ei ole. Kyllä siellä oli joku oja. Apua Simpura! Mulla on läski perässä. Help! Ei Simpura, ei, ei! Se juoksee! Simpura, se juoksee! Vittu, mä kuolen tähän. Mä tuun kuolee tähän. No en mä pääse! Apua! Help! Help! Aa, mä kuolen, mä kuolen! Mä oikeesti kuolen tähän! Mä sanoin! Mä sanoin! Vittu! Mä sanoin. Mä löydän kolme hunaa, niin mä kuolen. Pitikin juosta siinä, käyttää kaikki staminat ja tulla kuolemaan. Ai että. Täällä on hieno ton fantsuu, hei. Hei, nyt saatte olla backupina, hei. Mä saan nuo tavarat tuolta. Jaha. Simpura ei mene nyt yhtään mihinkään, saatana. Törkimys. Vittu, ota sun laatikko siitä hyvästä. Ota. Aja! Mä olisin hypännyt sinne niin, mut kun joku oli ihanasti laittanut siihen toisen blokin päälle, niin mä en pystynyt enää hyppää siihen. Tää nyt taas mennyt ihan niinku. Meillä on hyvä tiimivörkki. Morbu hei. Niin. Mihin sä haluut sekatavarat? No, mun pitäis hakea omat kamat tosta eka. No et saa. Mä laitan ne tonne ja Morpu hoitaa. Ai. Huhhuh. Ihan parasta shitti. Nyt se Simpura ei pääse ylös. Pääset! Meinasin jo huutaa, et kärsi! Että meidän yrittää joku ineen tänne taas. Se on se sama läski siellä. No mitä helvettiä, miksi sä Simpura jätit se henkiin? Ai siirräks sä se? Vai mitä sä hakkaat? Ai sitä. Oh. Joo, mulla on tota ironi, hei, tuolla tota saat ottaa ja järkkää. Tässä hoitaa pois ennen kuin tää lösähtää joku paska. Noi tonne toi, tonne Morbulle sä tää siivottavaa. Tuossa se hakkaa, tapas se. Joo, en mä tiedä. Mä en siis oikeesti tiedä, miten meidän kannattaa noi pojot laittaa. Et laitetaan nyt jotenkin, et miten nyt... Mä nyt melkein... Jos mä nyt keskityn ajoneuvoihin, lähetään siitä. Ja tota... Missä se on? No tossa se oli, mut... Mä en tiedä, mihin se tippuu. Ja tota, Simpura keskittyy siihen, että hän opettelee ja... Hoidetaan me jotain ja tehdään jotain ja... En mä tiedä. Mä käyn hei paussilla, mun täytyy päästä pisille. Okidoki. Mä täytyy päästä pisille. Niin tota... Bis. Ihan pikku berberi. Nähdään pian. Tervepä terve. Appas vaan. Hei. Siellä on Puittinen ja Jossuke. Jei! Tuliks hyvät propit. Materiaalei. Ruokahommi. Morbura on ollut ahkera. Oh! Ei se toimi. Älä nyt se toi. Oi!
Hei, kuka maksaa ikkunat? Anteeksi, morpu, mä tiedän, että sä oot tehnyt hienon kodin meille, niin mä menen rikkoa se. Eikä mä rikoa simpuraa, niin mä rikot. Niin, ja Morpuro osoitti sua aseella ei se haittaa. Se on ihan ansaittua. Se on ihan ansaittua. Olen ihmisperse ja tiedän sen, tiedostan sen. Mä oon niin mulkku näissä peleissä välillä kuin ollut. Ihmisperse. Perse, missä on ihminen kiinni siinä. Tervetuloa striimiin. Sitä mä mietin tuossa paussilla pöntöllä istuessani, että meidän pitäisi saada tehtyä vörkkipentsi ja pyörät. Joo. Me voitaisiin lähteä seikkailulle. Mulla on pojo ja yksi. Nice. Mä laitan sen nyt intellektiin, ei auta. Seuraavasta mä saan bicyclin auki. Mut sit pitäis saa toi tinkereri, elikkä noinas, niinku noi workbenchit. Eli tappa zombei, chomboloi, chomboloisi, esysyn. Tossa on morpu sulle, ole hyvä. Voi kiitos. Voit korjata sen. En halua. Ai joo. Tuulettuu paremmin. Mennäänkö tutkii tätä kämppää nyt? Miks tää sitä murkivateria Power. Ovi auki! Häh? Miks tää sitä murkivateria? Mitä murkivaterista? Onks tää sitä? Joo. Mä pistin jonnekin. Hei, Simpura, get the fuck out of there. Hei. Mihin mä laitoin ne? Tänne mä laitoin ne, tähän. Joo, ennen mulla on jo. Mitä helvettiä? Olisiko sä lisää halunnut? No siis jos teillä on niitä lasipurkkeja tämmösiä. Niin... No ei mulla jo enää, mä tyhjensin katoa kaiken tonne. Mitäs se Simbura? Mitä minusta? Miks mulla on plant fibers, eikä? Onko ojavettä tai tyhjiä lasipurkkeja? Tyhjiä lasipurkkeja on 12 kappaletta. Mä voisin ottaa ne. Vähän vaativa. Nää kaikki? Joo, mitäs sä niillä teet? Hei, mitä sä nyt niillä teet? Ajattelin tehdä siitä kahvia. Mulle. Kahvia? Sumpi, piisee. Ootas nyt. Mutku. Mihin mä saa kerättyä vettä? Ei sitä tarvii, hei. Kyllä meillä on tossa varmaan ehkä ihan tarpeeksi. Mä hoidan sen keräämisen tässä. Anna hän kokkaa ja kerää vettä ja... Lös. Oho. Mä oon nyt täällä Ineessä, et haluuksiko tulla messiin? Ihan pieni hetki. Ai joo! Siellä oli muuten susihukkanen. Joo, siellä on susi. Mä kuulen hänet. Täällä on, hei, mä löysin sulle heti kaksi kusivettä täältä. Noni, ihanaa. Ole hyvä. Wow. Hei, kaverit, täällä mä oon. Mä näen. Te lähditte pois. Mä mietin, mikä se niinku se. Niin mihin piti tulla? Tänne. Tulkaa tänne. Tää reittiin, sä tulit sinne. Oi, sieltä sivusta ulkokautta. Siinä on se pikku balkoni siitä. Täällä mä nyt olen. Täällä mä olen. I need about 350 vaisuliini. Oota. Tossa on 39, niin saat kaikki. Oi. 39. Joo. 39 mitä? Rahoja. Ai. Oliko se kojotti vai susi? Se taisi olla Pepe. En mä tiedä. Oli varmaan. Mitä sanoit, Morbut? Oi, tossa on joku elukka. Mä luulin, että sulla oli niitä kusipurkkeja. On! Morbura, sun vasemmalla. Kato joo, siinähän se onkin. Missä sä oot? Mä oon täällä sisällä, niin tuu hake. Tässä mä olen. Tuo. Täällä on kuule kaikkea herkkyys yllä. Taas ohi. Minä myös. Täällä on kahvinpapuja jotain. Mitä vittu? Kuuluu vaan. Kai surullista.
Susanne. Oi, siinä on jäi. Koira. Ah, tapaa se. Kai surullista, tapaa se. Oh. Oh damn, ei ole nuolia. Oh damn, hot damn. Hoja. Toivottavasti kukaan ei syö mua nyt. Mutta on syöty jo. Vähän voi nakertaa. Me johdetaan Simpurankaan nyt kuolontilastoja sitten. Okei, ei saata. Let the dogs out. Simpura on kuollut kerran ja meitsi on kuollut kerran, mutta Simpura johtaa sinänsä, koska se kuoli ensin. Like a boss. Like a boss. Hän ne nuolat siitä. Opetetaanko siellä Simpura ampumaan vai? Hei! Wire tuuli. Sain wire tuulin, jos haluat vetää elektroniikkaa meille jossain vaiheessa, Morgu. Mä oon ihan hirveä sukka sillä vehkeellä. Mä oon hirveä hyvä siinä, mut mä en tiedä. Me ei päästä siihen vaiheeseen kyllä hetkeen, että saa mitään blade trappeja tai... Niin, no tässä vaiheessa mä kyllä myisin sen varmaan. Joo, ja sit meidän ei kannata edes tähän siis jäädä, että kunhan nyt ollaan hetki ja sit lähdetään menee. Täh, kun mä oon niin kivasti laittanut sä voit rakentaa meille uuden. Kauhella vaivalla tehnyt kaiken. Mä lähden nyt hei sinne Butcher-peteen, missä se oli? Mä tuun kans. No joo, tuu. Mä en vaan muista missä se oli. Oliks se jossain tuo vasemmalla? Tuolla. Löytyy. No, onks tää grilleis pitää? Me voitais kattoo tää toi sitten, toi iso working stiffi, kun ollaan tää katottu. Tää yläkerta. Mitä täällä on? Mitä täällä on? Let's see. Oh. Päivää. Harmi kuin hakku. Mä löysin nyt vitamiinia, kannattaa mu ottaa se. Joo. Jee. Yeah. Kun tulee uhka lähelle, niin napsii vaan naamariin. Ah, mä otin se jo. Oh. Verkele. Tol lokkedi. Everything's lokkedi. Mä en tiedä mitä tuolla ois. Pitäis olla joku hakku tai joku kunnon vehje, millä mennä sinne sisään. Oispa kunnon vehje. Oispa. Mm. Aina ei saa mitään halua. Totta se on. Toivottavasti täällä ei ole mitään ylläriä taas mulle tänään. Kato. Viime kertaa siis, ne oli niin hyvä. Meppä tohon, siis ihan oikeesti. Sä näet tästä ovelta jo ton koiran häkin. Mä menin tähän, hakkasin Niin se koira oli tossa. Mä näin sen siis sivusilmällä ja sit se juoksi se ferali täältä. Voi ku kiva. Et jos mä olisin ihan pikkasen malttia nyt, niin täällä olisi ollut hunajaa. Just saying. Vittu. Eikä. Ois. Oi, täällä on seifi. Koitako lokki pikka? Pikka lokka. Oi vittu, 20 sekuntia. Joo, ei tuu tapahtu. You broken your lockpick. Missä pönttö? Pönttöpistooli? Ei ollut. Eiks mulla ole enempää lockpickkejä? Aaaa, oh, vittu, mä saan sen puoleen väliin. Halo? Oi vittu, mä oon pelastu! Noo. Tuuppa tänne ullakolle. Tulepa. Tse. Aaaaah! Älä tuu vielä! Tule. Oi! Oota hetki. Tapetaan no. Tota on pimeetä, oottakaa. Toivottavasti ne ei nyt tuu. Aaaaah! Tottakai ne tulee, kun mä yritän säätää asetuksia. Aaaaah! Help! Miks ovi oli kiinni? Tässä mä olen. Voi paska! Kyllä oikein niin ymmärrän tätä logiikkaa tässä pelissä. Miten kokkailutut on niinku voimassa. Se mitä saa siellä internet. Siltä lähti pää. Siltäkin lähti pää. Mitä sanoit Marpuna? Niin, en mä tajua tätä pelin logiikkaa silleen, että miksi niinku toi kokkailutut on siellä strengthissä. Kun en mä tiedä. Intellektis ihan selkeä. Joo, jotenkin se kuvit. Meepä sinne ylös. Aa! Vähänkö sai paskat housuun, niin melkein. Ymmärrän. Hei, tuolla on joku punainen huone. Meillä on vaan 3 munaa.
No, kun mä oon pistänyt suun, niin ne loppuu. Pistit poskeen vähän muna. Ei saatana. Tänne pitäis päästä nyt, katsotaan sitä. Ei, helvetti, tonni. Help. Vittu, me tarvitaan hakut ihan oikein. Me tarvitaan ne forke. Voisko Morbu nyt tehdä asialle jotain? Siellä on forke, halo. Ei kun niin onkin, halo. Voitko tehdä mennä? Tee sä se workbench. Tekeet. Tee työkalut. Ei tarvi kirveitä, ei tarvi hakku, jos sais. Oi, oi, oi. Mä joka päivä töitä teen. Joka ikinen aamu seitsemäksi meen. Heikko, se on kohta rikki. Jei. Meidän level 1 kirveellä, saatana. Se on mulle. No totta kai. Haluutko vitamiini? Vittu, se oli vitamiini, hei. Aa, mulla on yksi vitamiini. Pidän vitamiinit. Tuppa tänne. Op! Mikäs kuilu? Mikä pornohuone tää on? Tää on kuule varmaan hissikuilu, mut voi se pornohuoneeksi sanoa. Yksi leveli kiitos, sit mä saan leveli vitosen tuuleen. Hei, oota. Snake! Oota. Nice! Ei sun tarvi. There's nothing to see here. Tää on kato se, mihin me ei päästy. Ulkokautta! Aja! Die! Son! Luutti mulle. Vittu ruokaa, he. Jei. Voi ippu. Eppu. Normaali. Au, älä minuut. Älä minuut joki. Siis täällä on vaikka mitä. Frozen hose. I'm a girl. Oi vittu, täällä on kutea kaikkea shittia paskaa. Shittia paskaa. Oi. Shipping reitti. Mitäs täältä löytyy? Kaksi bone knifea. Kaksi bone knifea. Yes. Jeos. Jeos. Sitten täällä on joku lukittu kökkeli. Arppu. Joku. Kökkeli. Kökkeli arppu. Koitapa hakkaa sitä, koska mulla ei nyt lokkipikkejä enää. 10 000. Älä. Red remover modi. Nice. Mä laitan rifleis. Complete. Kutei. Noniin, sit lähetään vittuun taas. Oh god. Simbyrä. Tässä mä oon. Mites? Ha! Oh god. Tarvitaanko me laatikoit? Ei siitä pääsekään ihan. Ai, hardened chest. Me ollaan nyt ehkä lukittuna simpurankaa tänne sitten tuppa tänne hakkaa tää ovea, tää on vaan 2 000. Me ei päästä tätä pois. Voi poja. Hakkaa samaa kohtaa kuin mä. Se nappii vierestä ja mitä? Me olemme... Paska! Noniin, simpura meni kirves paskas, me ollaan jumis täällä. Se eikö se nappi siihen vierestä? Mitä? GG. Thanks, bro! Hito blondit. Kaikista hauskinta tässä on, että me ei ois olla blondeja. Mennään piiloblondeja. Mennään kotiin käymään. Mitä tossa? Kostuskärryt. Ei vittu. Mitä mä heitän pois? Miten ne cotton seedit siitä ylhäältä? No heitetään nekin nyt varuks. Mä tuun käymään himasta. Mennään tonne working stiffi station stoolsiin. Oi pojat. Oho, voi pojat! Oho!
sos. Oh, eikö se kiva pelaa meidän kanssa? Mä ajattelin miettiä, mihin mä oikein lupautan. Sitä on hyvä miettiä tälle jälkikäteen. Tyykkät kuitenkin. Oh. Vähän juuri. Pistetään boksi tohon ja... Ah, sä menet sieltä. Ai hitto, mä unohdin muuten kattoo, mun piti kattoo ne Simpuran leikkeet, kun hänen viimeisestä pelikerrasta. Ne on varmaan ihan vitu epikki sittiin, niin täytyy kattoo ne jossain vaiheessa. Oi susi! Sillä... Tuolla susi! Tuolla! Hajoo! Oota! I'll snipe that! Ooo, se meni tonne taakke, mä oisin snipannut sen. With my mad skills, bro! Ei, oota, mä lataan aseen ensin. Ei, se suuttuu, mä en edes osunut siihen. Okei, okay, bye. Vittu, oh. Moro. Siinä on kyllä aika taito. Ah, otappa hei tosta vähän asioita. Noin mä pidän itse, kun mä haluan ehkä syyvänne. Joo, mikä? Siinä on can of dog food ja... Sitten on ravioli. Eikö en mä tarvii itse asiassa. Mä oon melkein täynnä. Mä pistän ne tonne. Raviolin. Ravioli. Säästää. Katsotaan, säästetäänkö. Sä voit ottaa tuolta vähän parempaa ruokaa. Ihan täältä. Täytyy varmaan kleitä hakea. Kleitä? Kleitä, että saadaan iron hommelin pommeleita. Mutta sitä pitää kaivaa tuolta maasta. Nolla skillsi, what the fuck? Joo, hei, juu. Nähdään kohta kaisuliini. Lähteekö joku seikkailulle kanssain? Heti kun nää olis tullut täältä, mut... Tähän menee niin joku 3 minuuttia. No, että mennään tappaa toi susi nyt ainakin alakunnan. Simpura! Tässä mä oon. Mihin se susi meni? Toivottavasti sitä on ladahtunut tällä kertaa. Oh! Noi tölkit ja fishing weightit vois kräppää suorilta. Joo, niin mä oon tehnytkin. Ehkä. No miksi niitä on täällä arkussa sitten? En mä myönnä mitään. Helvetin kertaa. Se on Simpura. Okei. Okay. Okay. Syytä minua. Simpura se on. Äskelin tuskoa. Ei vittu, mä osun tohon piskiin. En sit saatana millään. Älä tule tänne. Aaaaah! Ei! Oh no. Ah, sieltä lähti pää. Täällä on kokille vähän toinenkin. Lisää lihat. En mä tiedä tapaa se jos on. Ah, on täällä. Kill that son of a biscuit. Koita saada tässä Fall Guysi. Mikä on Fall Guys? Se on semmonen papupeli. Täällä on kaksi. Onks se syksypojat? Joo. Eiku tippuvat pavut. Aha. Do you need assistance? Jees, siellä on 2 sutta. Missä? 2? Tuolla. Oh god, mä vaan suututin! Oh no! Ei! Okei. Okay. Nyljässä sillä. Missä toinen on? Vielä lähellä. En mä näe. Oi! Oi! Lihaa. Lihojaa. Se yhteisöpäin, okei. Okay. Ei vittu hei! Kaifarit kaverit hei. Vittu, Iron soveli. Iron soveli! Mieti kuinka kivasti mä saan sillä noita kleitä. Otetaas vähän kleitä tästä, kuulkaa sitten. Kyllä mä aineen kräftäilee, kun mä saan vaan yhden levelin, niin saadaan 5 levelin. Joo. Sovelle. Nopee soveli tästä. Nopee soveli ja tuon nää sinne Hui, saatana, susi! Aaaa, muhimaan! Oi! I'm your lord and savior. Heba. Jäl. I save your name. Toisistakin arkut paskaa, okei. Aina paskaa. Olveis vittu paska. Pitäisikö meidän noinasta tehdä silleen, että mennään toi dineri luuttiin, jos ei sitä luutittu jo. Ja sit käy himassa ja mennään sinne Wörkistiffiin, kun se Wörkistiffi on vähän isompi.
Mites ois? Jees. Autto stamina, otetaan hyrppy. Jos mä vien nää lihat ja nahat. Ei! Ei! Oota! Vien nääkin. Vien ihan kaikki nää. Noi. Ei! Oota. Noi. Kiitti. Oli mukava tehdä bisnestä kanssanne. Kyllä. Hui herra jumala, monttu. Älä nyt sano, että siellä on taas susi. Hei. Mä oon täällä itse täällä montussa nyt tällä hetkellä. Simpura, you can do it. Yes. I believe in you. Mene nyt siitä. Sekin laatikko. Laatikko. Yes. Kaiko sä haukut tollasin nimiä? Eiku. Oi. Oi, oi, oi. Wow. En mä haluu niitä saatana puskia, mä haluun ottaa kleitä. Hello. Hello, Hello. Kitty. Oh, ruokahommat, eli tänne tulee lihat. Raakalihaa. Tai sit mä teet silleen, että heitä ne yhteen laatikon morpuhoitaan, niin kuin mä teen. Niin, täällä mä edelleen näin tota. Pistä laatikoihin. Hyvä poika. Ei! Droppi! Droppi like it's hot. Missä meni? I'm hungry. Meni ihan vitun pitkälle Hastalaviista. En muuten nyt mene sinne. Menen tänne. Ei kun, onks tää se minkä si... Ei kun, tää on eri. Tää on eri. Tää on samanlainen kuin Simpura luuttas silloin. Mhm. Hei! Level 2 Iron Pickaxe. Nois. Nois. On muuten aika nois. Apua. Ei myöhän. Oi. Huhu. Ovi auki. Oi. Tai ikkuna. En tiedä, että ne laatikko aina lisääntyy näitä kamoja. Jännä juttu. Joo, se on tosi jännä juttu. Mä en yhtään ymmärrä. Ne lisääntyy keskenään selkeästi. Joo. Joo, kai siinä joku tämmönen pakko on. Straight to the head. No, miten helvetti täältä pitää nyt päästä? Noin. Niin menee laminas. Steve kuoli. Steve's dead. Olis 350 on. Mitä nyt teette? Mitä morbura? Mihin me emme mennä? Mihin te ootte menos? En mä tiedä. Mihin me ollaan menos? Mitä te teette? Ketä te ootte? Mennään siihen kohti siihen isoon vörkistiffiin. Mä katon äkkiä kaksta huoltsika. Ai. Taisi olla jossain tuolla takana. Ooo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 o
Hipsu, hepsu, aah! Eikö se kuollutkaan vielä? Näis, ui perse, perkele! Scrap chest armor level 4. Very nice, very nice. Kannattaa. Oi, sain ruokaa. Tarviiks tota säästää sham chowderia vai vedänkö? Vedän naamari, jos vaan on nälkä. No on, aina on nälkä. Se oli semmonen. Tossa on joku tommonen. Ootas vähän Shimbura. I'm encumbered. Thank you. Mä veikkaan, mä käyn kyllä himas nyt, koska mä oon ihan vitun täynnä tavaraa. Kato nyt jotain. Mitä sä touhutte? Hakataan kiveä. Ok. Jinx. Ette haluaisi tommoista iron pickaxea sieltä olla? Ei, mä en tee pian tota. Paremmat. Mä saan puolen leveliä tästä. Oi menee. Mä piti mennä vai? Oi!
Maria! Joo. Haijaa, haijaa. Niin te meet. Oi, älä hakkaa sitä. Okay. Ollaan tässä sun alapuolella. Onko käyttöön dramma käsimodin, Morbu? Ah, ainahan silloin. Miksi sä oot kahvi heittänyt pois? Manolla. Oi, missä sä oot? Tässä keittiössä. Sinne sä kuulut. Oh, snap. Oh, snap. Otapa tosta. Ai jättä. Mä käyn himaas. Kyllä. Voi teidänkaan. Mä käyn himaas, sit mennään tonne isoon tohon tommoseen. You know. Hei, älä lyö mua. Rahaa. Rahoja. Se vendoillakin pitäis pyrkäyty. Meillä on reseltä. Titti di ditti. Titti. Oh! Hoja! Noin. Tyhjennetään kassit. Jees. Uah. Hop. Hop. Jop. Mene. Hop. Eikä kun mä pistän noin nyt saman tien sulamaan. Ihanat ähinät kuuluu sieltä. Hop. Mä en tohon vielä. Oh, niin. Se oli sitten siinä sitten muuta kuin menoks. Aa. Oh. Vaan. Hyvä, että oot se fiksumpi. Välillä kato, joku pitää olla. Mitä te teette? Mitä te teette? Morbura opettaa. Hyvä, hyvä. Se on hyvä. Tavarata, hoi, hoi, hoi. Joo, tavaratulo ei voi estää tässä pelissä. Sitä on nurkat täynnä. Kun aika luoista. Ai, tää oli nelostason stone akse. Juu. Bro, ui, ihana, kiitos. Siis mä saan pian vitosia, kunhan tää leveli tulee näistä. Mulla on hei level 1, mullakin kelpaa. Juu, kyllä tää tulee. Et saa. Tää tulee nopea, kun me mennään siihen mestaan. Niin. Mä oon tää mestas jo. Ois varmaan tyhjentääkin. Nope. Sitten sulkona mitään. Ai dodi, mihin se menikään? Tuonne. Naisu! Alo! Tuleeko se? Morbura. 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 Barbara. 3.50. Oho. Hetkote, mitä kautta? Täällä on... Ei droppiikaan haettu vielä. Ei, se on semipitkällä. Se tota... Täällä on Simpuralle ostoskärryjä. Ostoskärryt. Yeah. Ai täällä sä oot. Ai täällä. Tässä mä oon. Täällä. Tuolta tulee joku innokas fani. Tai kaksi. Aivattu kill. Kill. Irti kill. Ostoskärryistä. Joo, Simpura ostoskärryt, saatana. Simpura kaus soppin. Yes. Kaeli. Ai, Sä lokki pikkei. Pikke lokki. Lisää munaa. Joku tossa kanta. Tuolla on tota, siellä... Pystyy. Putser peteessä on sit iso tommonen... sanokaa nyt kassakaappi. Avaamatti, ja siellä on varmaan jotain mielenkiintoista. Et sitten kun on lokki pikkei tarpeeksi. Kyllä siellä meidän laatikossa on yhdessä kai. Täällä on hei Simpura sulle monta pönttöä sit tutkittavaksi. Tässä oli niin pönttöjä. Täällä on pönttöjä. Oho. Oho. Kato se säännön, niin mä menen tonne sivustaan. Vittu. Tämä on pönttö. Ding. Pönttö. Ja tuolla on talvialue. Onko? On. Oi. Onko asia kisui? Probably. Kisuja? Joo. Mountain Lions. Oh no. Oh yeah. Mä en oo valmis semmoseen. They be mad. They be very mad. Mulla on kahvipapu paskaa nyt Morbulle. Terve. Strippari tippu katosta. Straight to my arms. Oletko sinä taivaan lahja minulle? Jesus. ei se ollut Jeesus, se oli strippari.
Oi! Ah! Hei, hyvät fasmot, se taisi mennä kyllä jo, mutta... silti, silti. Oh god. Niin, level 6. Level 666. Sieltä niin, level 5 työkalut. Noi suu, nyt et ja hunaja kannosta. Simpura! Simpura yllätettiin taas. Perkele, kun taivalta lentelee. Vittu, me itse löys 31 konkriittimiksiä, kuulkaas. Josta seijän. Ai että, tää sininen vitanen näyttää niin hyvä. Oi! Oi! Leveä kolmosen aerosoveli. No mut se nyt ei auta, jos toinen tekee kohta level 5, mut silti! Onpa on varalla. Hyvä käyttää loppuun asti ainakin. Aa, mulla on se kakkonenkin, että jos joku halusikaan sen käyttöön. Ai ja kohta tulee Heidi tänille kiire. Kiire? Mihin tulee kiire? Eikä kun täällä on zombeja, mä hengaan tänne. Oi saatana näköjään. Help. Simpura help. Jeesa. Lähit äänet päällä toista, okei. Hyviä fasmoja. Ei vittu, kuole. 4 terästä, ei kun anteeksi, 9 terästä. 9 terästä, 9. Voi vittu kun lagaa, nyt lagaa. Verste dude. Miks tää lagaa nyt näin päästä? Hehäällä te ootte. Tässä me ollaan. Kuole. Pysykin maassa. And stay down. Nice. Simpura tuota rescue. Ai hakkaa yes. Sääsä. Ai tossa on vielä yksi, hei, jäi. Oho, väärä puoli. Mitäs täältä löytyy? Juttuja. Tota, level 4 Iron Fire Axe. Sieltä niin kana, ai että. Kana, kukko. Ei oo. Kala, kutta. Ei kun kana, kukko. Kala, kukko. Kala, kukko. Täällä on vitusta näitä ilmastointilaitteet, kannattaa purkaa rentsillä sitten. Aa. Tää katolla. Jop. You can do it. Sieltä se tulee. Yes. Tässä mä olen. No tässä sä olen. Purappa tota rentsillä toi. Mitäs noille pöytä? Avarata. Oi. Ota toi. Käänny ja ota toi. Tosa. Tai no siinä se on päällä nyt. Se on sulle. Oi kiitoksia. Okei, jäs. Alo. Joku sihisee täällä. Hui saatava. Yllättikö se? Oh. Tolle ei tarvi säikytellä. Missä se mun pikäässi on? Kuoli. Gentleman. Aijaa. Noin. Vähän kleitä. Tossa joku hole. Vittu koira! Vittu! Helppittä! Hyöppätti ja Oh. You feel weak. Varmasti. Vittu, mulla on taas infektioni. Saatana piski. Pörkölö. I need antibiotics. 2 kill pointsia tuli. Persikka. Ja mansikka. No oispa ees mansikka, saatana.
Oi, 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 tossa on mitään, okei. Oho, älä hakkaa sitä. Ui, perkele. Level 3 Scrap Leg A, mulla on paremmat. Onko sun minkä levelis Leg Armor? Ei mitään. Hei, mitä helvettiä? Ota nää. Laita ne päälles. For the love of God. Scrap, crap, crap, crap. Krap, krap, krap. Krapati krap. Nyt tota lattia tulee, niin sortuu mun alta! I'm running. Missä se on? Running. Running! Terve kaveri, terve, terve. Tippukaa alas. Tippukaa alas. Ei, ei, Pathfinding ei oo noin hyvä, ei. Menkää pois. Menkää pois. Mene pois. Mene pois. Mene pois. Ette voi infektoiduttaa mua enempää. Oh! Uudestaan mennä. Oh, ei! Suora haarun väliin. Hoi! Täytyy odottaa staminaa hetki aikaa. Söpö aave, kun kuiskas I'm behind. Joo, se oli morpu. Mitä sä Simpura nyt haaveilet sieltä? Kattelin minne toi sun antama scrap leg homma oikein meni, mutta löytyi. Voi luoja. Jodi, missä kaikki on? No minä oon täällä niinku välikatossa nyt kattomassa luuttia. Mhm. Noin ikkäs. Morboran tuolla. Trigger group semi-mod, onko käyttöä? Kyllä varmaan jossain vaiheessa mullakin löytyy tommonen täältä laatikosta. Otan sitä alteen. Ois muusilla breikkiä, hunter mod tuli. Mun pitäis löytää nyt, ai mut olihan meillä hunajaa vissiin. No on määrin yhden. Matkalla. Level 3 Clawhammeri. Talteen vaan. On, no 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 no. Pääsinkö mä ylös täältä, en. Noi. Ollaan me katsottu tää jo. Mä otan tästä vielä nää sementit. You do that. I go now, bye bye then. No. I'm very slow. Very slow and very full. Simpura hyppii katolla vielä. Yes. Ja jeos. Asia alas. Well, ja jeos. Näitä ostoskärryä, eikä voi vetää vrentsillä. Joo, mä oon vedellyt nyt välillä. Saa hyvin noit mechanical partsai. Yes, we need those. Tuliks mulle muuten nyt tota noina sit, kuulkaas, 2 pointsia. Tommonen. Ai perkele, ei riitä ihan tohon. Ei riitä ihan workbenchiin, mutta bicycle on auki. Voi harmi. Et jos olisi workbenchi, niin... Kahan se kauppa vielä onkin. I don't know. Oi. Hei. Hop. Mä teen hei nyt kaiffarit kaverit sit silleen, että mä tossa yöllä pidän taas pikku paussin, kysyn vähän mikä meininki tuolla on, jos jatkais hetken vielä. Ois selvää. Jos siellä on tota me Bepsi semityytyväisenä, niin... Niin. Niin. Katotaan. Oho, meitsi vähän hakkas tota. Oho. Ei! Simprot, get the fuck out of there! Nope. Tuon mä pidän mukana, koska toi on huikeen hyvä. Ei, no mä pistän palaamaan. Näin tyhjennetään assit. Sulla on jotain hiilospihviäkin sen näköjään. On! Se on sulle. Ole hyvä. Täh, mulle? Syö tulla ihan ite. Sä voit syyvä. Miks mä oon laittamassa forkekamoja tonne saatanan grilliin? Like an idiot. Vittu. Ripper. Nice. Pupuorot kivasti tossa niinku traderin ovella.
Aja. Ilmasta lihaa. Forked steel. Joo, forked steeli löysin. Like a boss. Nice. Tonne. Okei, okay, sit kerkii vähän vielä juosta ennen kuin... Ai vittu se hunaja, hunaja. Hunajata, hunajata. Noin nyt. Mennään! Mennään! En mä tiiä. Puretaan vaikka pori autoa tässä ennen yötä tai jotain paskaa. Olet Advanced Bellowin ja Anvilin myynnissä. Niin se Advanced Bellowks, sekin on niinku ihan tuurista kiinni. On mielestä. Ota jos koet hyväksi. No, tarvis semmonen 1100 niinku lisää. Mulla on 391. Ehkä pitäis tehdä pari tehtävää hei välillä. Mä mietin kans, että pitäisikö tykittää. Mä voisin huomenna ehkä ottaa, jos mä jatkan peliä vielä, niin... Hetkisen. Mikä helvet. No mut täällähän tätä vettä olisi, nyt mulla ei yhtään puteli vaan mukana. Ovi auki! Auto stamina! Oh no! Vihdasta! Mikäs happeninki täällä on? Oho! Puretaas tää paska tässä samalla. Aha. Tästä pääsee alas. Alas. Mitäs siellä on? Hei, alta poissa. Päivää. Ei! Aaaa! Hei, tämähän on hyvä afkipaikka. Nois. Ei, zombeja! Zombo! Kaksi. Zombo. Viimeiset expat vielä tällä illalla. Lääks. Ai, sieltä tulee kavereita. Hop. Mitä? Monta? Mistä? Täältä vesi... Oho, mitä helvet? Veskelijutusta. Ui! Jähän, sulla on täällä kavereita. Minä tulen mukaan. Oh god, no et kerinny. No. Mihin se mun nuoli meni? Fuck that nuoli. It's gone now. Niin, et ois halunnukkaan. Why you do this? Why you do this it? Menee ihan helposti noin. Ai ai aiti vauva. Morpu, täällä on järkättävää hei. Murmuraa! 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 Otas tosta, no niin, nyt meitsillä on pisitauko taas sitten. Oi, busy, busy. Oi, ei, en halu exit, haluan painaa tosta noin. Yes. Tirisemä. Tervetuloa takaisin sinne. Hei. Täällä ollaan. Mitä? Kuolemassa janoon. Mitä? Mitä? Mutta on ruokaa valmiina, ettei tarvi niinku tirisemään yhtään. Mitäs tässä söis? Ui vittu, täällä on bacon ja eeksi. Missä on vesi? Missä vesi? Alapuolella. Kalapuolella. Siinä ruokaboksin alapuolella. Onko? Mä pääs sinne, kun siellä on simpura. Simpura. Mitäs? Hei! Tuu pois sieltä, perkele. Eikö tossa? Kai sitä red tiitä vaikka se 10 sieltä käteeni. Niin... Onko se hyvä? Se on hyvä. Oh! Mitäs tekee? Tää on tuo effective digestion. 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 Assassin. Oh! Siellä on tota... Juodaan teetä. Tässä luet sitä buffia sieltä. En mä jaksa. En mä jaksa lukee. Sitä varten mä kysyn, mä jaksa lukee. Au. Hittakö pojo yhtään?
Food and water cost of regenerating stamina minus 15%. Ah, minä otan nyt vähän Coca-Cola. Nice. Not sponsored by. Iskän kokikset pöllin. Nice. Mm. Mikäs meillä on toimintasuunnitelma? Joo. Nyt on Miten taas ilmestyi lisää paskaa? Day 5. Ja just viittu siivoi. No siivoi uudesta. No, mitä sä vaan laitat, niin siihen oikeeseen saatan. Älä yritä. Älä. Kaikki järjestytty täällä. Tarkoitan painaa yhtä nappia sun inventorissa. Älä oo tollanen. Hei, saa mä tehdä... Yksi nappi. Saaks mä tehdä paippihauliko? Mitä sä sillä, mut tee nyt vaan. Mä haluun pum pum. Boom boom. Boom boom. Täytyy ehkä vähän säästää kyllä tonne hordeen. Niin sekin on. Se on tulossa. Katsotaan tänne kaluihin. Oota hetki. Tänne kaluihin. Kuuja. Craft. Vittu level 1, jee. Tommonen. Joo, ja sitten no totta, en mä tota nyt tarvii. Meni vähän kyllä tyhmästi silleen, että jos sä haluut niitä haulikoita, niin sun olisi pitänyt ottaa toi strena, mut mä menin ton kuukauksen takia jo ja työkalujen takia tänne strenaan. Se what? Sen tykkää haulikoista, niin... Niin, että vähän tyhmästi jaeteltu noin, niin... Oh! Kädet ylös, housut alas! Herran aika. Hohoho. Housut alas on. Meni jo, eiku. Okay, rankkaa touhuun. Joo, elikkä aseita ja kuteja ihan vitusti ja... Pitäisikö me ottaa vaan joku kattotaktiikka tai joku ensimmäisen ordea? Niin, voitais tehdä sen rämppihommaa. Tee sä, kun sä osaat. Mä teen mitään rämppiä, mä teen aina bunkkereita. Hetken kato riimua ja voisit uusiksi. Noni, tervetuloa takaisin. Ai, selkä puutuu. Perse puutuu. Mennään! Mihin me mennään? Viinasin kysyy ihan samaa, että onks joku suunnitelmakin? Mennään jonnekin. Hoi! Joku paikka. Ei täällä olisi sitä Shotgun Messiah. Mennään, vittu se olisi kova. Se olisi törkeä kova. Mutta onko sitä näkynyt sellaista näkynyt? Jaa, kuulkaas. Sieltä tulee katsotaan. Joku tyyppi perässä. Hello? Jaha. Päivää. How's it hanging? Kuole! Vittu spideri. Aaaaaah! Elä nyt saa minua kiinni. Vittu mä asun mihinkään tänään, enkä huomaa. Mitäs sä heitit mulle? Oi. Oh! Oh god! Oh god! I'm dying! Your arm is brain! Don't fly. You're infected! Oh no! Takasin vaan. Miks sulla on ollut se infektio? Nyt se on taas. Mä paransin sen ja nyt se on taas. Mitä toi Spraynetti, niin mitä siellä käy? No, mitä siellä lukee? Mä en muista. Onko se sitä aloe veraa vai vaikka se ei menettää mitään? Time. Perkele. Yksi päivä tavoite olisi säniitti nolla. Nice. Musta tuntuu, että sun pitäisi ehkä kantaa niitä vitamiineja. Elänyt. Tää tuntuu sen. Vitamiini. Eläny viitti. Katoitko sä näitä kaloja nyt vielä? Mitä kaloja? Teroidi. Ota tätä laatikkoa nyt.
Mitä? Mitä sä haluat? Semmosta sinistä. Joo. Matin, siis jos sä tätä meinaat. Hajo. Juu. Hajo. Kiti. Bye. Takasin vaan. Back to business. Back to business. As usual. Nyt etsitään joku sotkan messa ajattaa joku. Sotka. Mennään sotka. Lähetään sotka. Hei, täällä on strippari tiellä. Jaha. Ei oo kauaa. Se vaimoke. Se, aah! Sä oot meidän vaimoke, niin se voi olla sun vaimoke. Näin se toimii. Monta vaimoa. Harmi. Harmi pysty. Oi saatana. Tuolla on hotelli. Aha, alaviina. Aha. Mennään tänne, oispa strippari. Ai oisinpa. Mä luin, että oispa, mutta oisinpa. Mä olisin ainakin maailman paskin strippari. Mä olin saatana kömpelö. Eiköhän se siitä kato sitten. Tässä pää olisi auki ja kaikki olisi auki ja kaikki muut paitsi ne paikat, mitkä pitäisi olla auki. The Dead Rooster. Corona vibes. Semmonen on. En mä tiedä, mä menen katsoa tänne päähän. Ai niin, Simpuran videosta mä näen, että tuolla on koira. Simpuran striimissä. Simpura melkein meni, Simpura melkein meni siihen koiraan, mutta ei mennytkään. Sitten vittu, sun ilme oli niin paras, kun sä huomasit sitä. Sitten vitumainen pakitus. Saatana mä nauroin. Oh. Koska ilmeet. Ihme, että se koira ei hokannut sua. Sä olit ihan niin kuin sen naamassa melkein. Jep. Hello. Okei, tää on mielenkiintoinen paikka. Tuuppa Simpura mukaan tänne. Me ollaan siis Morpura Berdenin menossa. Mitä hauskaa. Ei siinä ole mitään hätää, jos sinä osaa taktikoida. Oota, mä herätän noin. Ei siinä pitäisi olla mitään hätää jo, jos sinä osaa taktikoida. Sieltä pitää ylhäältä päin koittaa snaippaa ne karhut. Karhuja. Karhuja. Tulee armottomasti kiimaa tai jesaria. Arvaton kiimaa, mitä? Mä kuulun mitään. Armottomasti liimaa tai jesaria. Melkein sama asia. Aika lähellä joo. Yes. Liima ja liima. Joo. Ja voihan viima. Me tänne. Purse. Mun leveli tuli. Joo, okay. mä odotin jo, että neiti punainen kommentoi tähän jotain. Oi, chihuahua. Tervetuloa! Ihanaa! Tervetuloa! Vittu, siellä on joku dude! Ai saatana, mä pelästyin mennä. Unelmien chihu. Ai saatana! Terve! Ja hyvästi. Taas mut yletettiin takaata. Aina. Oho. Sulla on joku magneetti perseestä. Tervetuloa. No selvästi. Kuole! Täällähän minä. Ai saatana, huppujakka. Joo, täällähän on meidän kodin hengetär, meidän vaimo. Kelle väli siitä otti? Nopee moikkuli, okei. Sulla on business. 8 jo. Joo. Mitä tehdään? Mä oon niinku 2 leveliä tässä niinku jäljessä. No mut sä tulit myöhään sen. Täällä on. Jos ai, mä tänne vielä me. Sitä mietit. Noinas. Oi. You are hungry. Oho. Mitä sä touhut? Aukasin tän oven. Mitä täällä on? Onks tämmöstä ollut ennen? Ei. Pitää päivitellä päiväkotiin aikoja. Jaa, okei, juu. No hätä. Täältä pääsee tonne. Okei, no kato sä se puolin. Mä katon tän. Joku kuorsaa jossa. Niin kai sä... sä menit tonne ylös. On täällä katolla. Odota, älä tuu sisälle tai ulos vielä. Vittu, en osu. Ei! Voi vittu!
No, tipuiksä? Joo. Simpura, mitä helvettiä nyt? Mut hei, mä en kuollu. Vielä. Pää, olko pää peppu, porvet, porvet, polovet, korvet, koivet, aivit, arva vaan tota. Missä on tota, ui! Tykkääks meidän Pepsi, siis se on ihan innoissaan siitä, kun iskä laulaa sitä aina. Sit hän laulaa ite perässä. Kans! Pää, olko pää perse, pip, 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 pipo. Pipo. Oho, oho. Oh, huh, huh. Pasmo on kyllä vähän mälässä ihan varmasti. Uskon. Mä en jaksais pelaa sitä yksin ensin, vaikka maksettais. Tommonen chemistry station skema. Okei. Okay. Onko? Joo. Nice. You can do the chemistry station for us. Thank you very much. Very much. Joo, teekö se workbench? Voi pris, no heti kun mä saan pojoi, poi, poi. Oh boy, mulla ei yhtään pojoi. Okei, sitten. Tota, täällä on main lootti, mutta onks täällä myös ne karhut? Tää on muuttunut. Tää on muuttunut. Nyt tota, sit... Ne on tuolla ne karhut, mutta tää on muuttunut. Mua nyt vähän vituttaa tää touhu. Koska nyt mä en tiedä yhtään, mitä mä niinku odotan täältä, koska mä en tiedä nyt ensinnäkin, missä ne karhut on. Ja... Ja tota, miten sinne kannattaisi nyt mennä? Et pientä haastetta. Tää on muuttunut. Tota noin, jos ootas, mä katon äkkiä. Ne on niinku päivittänyt tän POIin. Joo, tää tuo ulos, elikkä vittu, tonne on pakko mennä tota kautta sit, ellei snikkaa täältä jotenkin. Tota, mä koitan nyt sisäreittiä, tuppa perässä. Perässä tullaan. Perässä. Leikin tää lobbies at the moment, leikin vaan. Joo, meidän bopsi on kova joraamaan ja laulamaan. No. Oh god. Noi. Oh! Ei näin. Not like this. Hittua sä teet. En mä tiedä itekään, oota. Hai. Oi. Oi. Ah! Ootas. Noin. Näin sitä rakennetaan. I'm building. By Hepa. Vittu ne. Ah! Tota, incoming. I see. Kirit. Okay, bye. Muksu. Muksu. Nytkö se tulee? Nytkö se muksu tulee? Vittu. Se karhu on. Karhut on tuolla. Okei. Okay. Ai kato. Tota, terve. Kohta saattaa sit tulla vähän vitun kiire. Ootas. Saan mä ammuttua niitä. Ai saatana. Mä toivon, että me saa ammuttua tosta läpi. Tää on ihan... Älä sinä nouse. Juokse! Juokse vittu! Älä lataa sitä vaan! Juokse! Vittu, täällä on kuin Wanderin horde! Ne karhut on irti! I see. Help! Jäikö sä sinne? Mä oon tässä. Vittu ne on tuolla, nyt. Tapahtuu asioita. Ai. Joku yrittää oven sisään. Oikeas elämässä. Hei, Pepe, sinäkö se oot? Äiti on in a pickle. Rick. Okei, Simpura, äkkii ylös. Ai, siellä on koira.
Missä? Täällä on, täällä on kuule... pari zombia. Täällä on tota Wanderin horde ja täällä on pari karhu. Njaa. Kuole. Putsu. Putsu. Vittu mä niin tipun ton karhu syliin täällä. Morpura tuu tosiesi. Älä sitä kyllistele. Mitä? Tosiesi. Help. Mä oon vähän liian täynnä. Et voi. Et sä voi tehdä tätä meille. Ai saatan. Oh! Koira. Karhu. Kone huutaa. Kone huutaa. Tästä ei kaadu. Oh. Mihin vittu se meni se karhu? Oi niin, tuolla on karhu! Niin voi perre! Täällä on kaksi karhua nyt vapaana ja yksi koira. Miks sulla se haulikko ollut? Mulla on kuule vähän kaikkea. Mä oon heittänyt siihen vaikka kuin saatana mut raifeli kuti. Level 3 raifeli, mut en tiiä kuule. Ai ai ai. Oh. Toinen karhu hävisi jonnekin. Tuo mä sais osumaan. Mä ollaan nyt, mä en tiedä missä Simpura, mä oon hotellin katolla. Tässä lähettyvillä on. Oi perkele. Älä minua tapa. Ja mä taidan nyt mitesköhän nyt tää kannattais tehdä. Mä menen tänne. Kato, terve. Terve. Mä en tiedä missä oot. Ai siinä, okei. Okay. Näkyykö siellä nyt? No, yksi karhu on tuolla, okei. Okay. Mä en tiedä, osuuks tää niin pitkälle. Osuuks tää niin pitkälle? No nyt se, tulee tänne. Ei tuu, tulee. Bye. Ei. Oi, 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 oi. Nyt se yrittää tänne ylös. Ei, se ei kuole niinku saatana millään. Siinä on aika paljon hipaa. I'm stuck. I'm in a slide pickle. Stuck. Vittu. Tirkistelläs vähän. Halo. Halo. Vittu, kohta se tulee tänne. Siellä on alle. Kohta se tulee tänne. Kuoli. Eka kuoli. Ei. Tokaa jossain, en tiedä missä. Se tuli ulos sieltä talosta. Me voidaan nyt mennä sinne taloon. Nyt vaan katsellaan vähän ympäristöä. Toivottavasti ei mennyt sinne takaisin sisälle. Kohta se selviää. Karhu. Nälepu. Karhu. Ei, kyllä ne on molemmat ulkona. Toinen... Oh! Vittu. Toinen kuoli. Toinen kuoli. Ei saatana, täällä on karhu. Onks se... Miss? Okei. Okay. Terve. Ei. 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 Vittu mä pääsin. Oo! Kuolen alle. Ihan hikiseen pääsin pois siitä. Vittu, nyt boksiisi eteen, boksiisi eteen. Aa! Oi. Mitä vittua? Se hakkas minuun. Ei. Kuoliks Morburake? Yeah. Mitä? Miksi tässä luki Morbura died? Näinkö mä ihan väärin? Se oli varmaan sieltä edellis kerran. Oh, minä kuolin. No Simpura kuoli. Oota, täällä on yks karhu nyt ennen kuin päästään hakee kamas. Oli yksi läimäys, niin... I'm dead. No, mullakin on hela 15. Nyt se onneksi jumittaa tossa seinää vasten. Mm. It is freaking intensemään. Nyt sieltä tulee zombei. Saanko mä tuolla kivääriä sen nopeammin tosta? Vittu. Pääseeks tuolat juokse? Jaha. Laukauksia kuuluu. Hepsukka täällä vauhdissa. Kiväärinkaa. Nyt täytyy miettiä.
No jaha, siellä on joku zombirompi. Kaksi kappaletta. Okei. Pääseekö tuolta? Ei. Mut voi vannoa, et ihan kun se toinen karhu olisi tullut ulos täältä. Oliks tää kolme? Siellä reitti selvä. Ei. No, ei. I'm working on it. Joo, katsellaan tässä, kun zombit yrittää tulla rakennuksen sisälle. Vittu, sen alle katto äsken tänne. Ui juma, mikä tota... Toi toi. Ja tuolla joku. Nalle kuoli, Nalle kuoli, Nalle kuoli. Ghost is clear. Oh, huhu. I want my stuff. Täällä on yks tomppa välissä. Oi saatana. Toivottavasti on nyt sen arvosta luuttia, herra isä sentään. Huhu, jakka. Perkele. Huhu. Huhu. Uppista. Olipa se intensiivistä. Oho, nyt oli intensiivistä. Oho. Mitä, mitä? Ihana toilet gun. Ai, oli vai? Oli. Nice. Aina on hyvä olla yksi toilet gun. Mitäs pistoolipytty. Joo, joo. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Oli vähän intensee, joo. Ja sit en tiedä tosiaan, et lähtikö täältä vielä kolmas karhu vai ei, mutta... I don't know. I don't know what to do. Flashlight. Flashlight. Leipä. Vanha leipä. Vanha leipä ja taskulamppu löytyy. Oi saatana. Vanha leipä hunningolla. Eiku. Nyt mä otan muuten vähän vitskua. Equippi. Aa, se on tommonen. Joo, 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 joo. Jai. Joo, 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 joo. Kuole, motoristi. Mikä? Haja! Prätkäjätkä. Eiks toi oo semmonen joku prätkä-tyyppi? Prätkäjätkä, juu. Prätkäjätkä hunningolla. Aha, kaikki on tänään hunningolla. Varsinkin me Simpuran kanssa. Kyllä. Kuku. Toistaiseksi ei ollut kyllä semmoista luuttia, että olisi ansainnut parit karhun kaadot. Ja täällä on kuin zombikin välissä, parikin. Jaha. Olisiko nyt se leveli sitten? Oho. Oi joo. Ja siltä lähti pää. Kuku. Hyvä, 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 hyvä. Sä katoit ton. No niin, poikaset. Mulla on hela 18. Mä otan vähän painkillers. You're hungry. No jaa. Taas pearls. Voi pojat. Mitä? Tää on vähän vettä. Tai teetä. Okei. Okay. Okei. Okay. Everything's good in the neighborhood. Haja. Yes. Mitäs täällä on? Very good. Very good. Ei kun tää on tää, okei, okay, noni. Huu! Mitä huu? Huu! Minä menin ulos. Mä oikeesti tekee aivoille paha aatella näin paljon. Että aivoihin sattuu. Ei saa aatella liikaa. Ja puuta. Mä menin tähän viereiseen rakennukseen. Tää näyttää semi mielenkiintoiselta kuin varasto. Aa! Kuka röhkii? Joku röhki. Simpura, sinäkö se oot? Hei, Simpura tuu lentävä no, dude. Dude with wings. Se on joku Red Bulla. Hoijo! Mistä tätä porukkaa tulee? En mä tajuu. Vittu, täältä tulee taas yksi strippari.
Kutsu! Miten ne löydätte niitä vaimokkeita koko ajan? Simpura hoitaa noi. Simpura lägäbous. Lägä freaking bous. Ai saatana! Älä nyt kuole! Ani Simpura johtaa hei kuolontilastoja. Yllätyittekö? Minä en. Siis oliks nyt näin, että Morpuki oli kuollut joskus vai? Juu. Siinä kun mä yritin tulla ottaa sua se läskinkaa, niin kuoli saman tien. Elikkä tilanne on siis Simpura 2, Heba 1 ja Morbu 1. Yes. No niin, Simpura johtaa. Simpura on pomo. Oh jee! Oi. Siellähän se lukee 112. Saakainen nollasopimus, työajat tulee lennosta. Sitten pitää sen mukaan saa päivä, kun oli tieto viikkoa ennen, nyt piti jo viikko 5, 1, 5, 2 ja 1 melkein tiedossa. Oh god, vähän aikaiseen. Mä syön tuonne. Hom nom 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 nom. Joku ja toista autoa päiväkotiin sellaisessa paikkaa, että ei pääse kävellen, se on muuten hankala sitten. Simpura lähti menee tuonne ylös. Yes. Katolla minä heilun. Uhanet nyt vaan tippuis, ettei nyt vaan sattuisi. Mikä? Pipe shotgun. Bro, no ota se. Mikä leveli? 3. Hei, vaihdetaanko? Mulla on 1 ja se on mun main weapon. Jösses. Kyllä sä tän saat. Thanks. Tippuu bikerin iskaa. Thanks bro, no sellas se on kuule. Ai. Hänellä on nälkätilanne. Ei oo muuta. Mitä on musta se kisko? Tästä. Vaiks tonki? Kisko. Tietä meillekin vähän. Ai. Mä tarvitsen kata vähän tilaa täällä, kun saat oo questi jutu. Jaha. Titti. Noniin. Terve. Oi saatana, chihuahua. Ei saa pelää stuttaa. Hetkone, ootas. Tossa sulle. Ootas. Nyt täytyy... Saitse se? Sain, kiitos. Ootas hetki. Hyvä. Ota siitä hyvästä mustikoita, mun täytyy toi... Yes. Mä oon aina halunnut mustikoita. Noin, ja sitten... Otiks sä sen pysyyn siitä? Otin. Mä ajattelin... Miten tätä ajetaan? Eihän sitä ajetakaan, kun se... Aha, täällä on joku dude, oota. Snake. Mut sulle kutee siihen, Venon, mä annan sulle kohta. Oi ihanaa, sä annat mulle kohta. Aina. Ui! Oota, hoidellaan tää 3. pyörä ja 2 tästä. Alta. Ei kai mua. Ei. Sua ihan noin vaan hoidella. Selkeä. Hei! Hei, mihin se meni? Kuka? Mikä? Vittu, BDU-toppi. Oottakaas, saat mun vanhan paidan, Simpura. Oo. Kompliitti. Ole hyvä. Oi kiitos, sit... sä oot kyllä niin antelijalla päällä. Kaikkeni mä sulle annan. Oh. Oota, oh. Oota, satuta. oh! Noi. Ole hyvä. Oi, ihanaa, kiitos. Oh. Sit opettelet ampumaan. Etkä on niinku minä ja missaat kaikki. Oh, kun mulla on joku tämmönen iso vehje kädessä. Iso vehje, kato, niin heti ekokin boostautuu kivasti. Halo. Halo. Hei. Terve. Täällä on kaveri paskalla. No tapaa se kaveri. Enough shitting. Tule ulos. Tää tapahtuu hirveellä. Loppu se kakkiminen. Joo. Kakkiminen loppui hyvin hätäiseen, kun Simpura tuli paikalle. Housut ylös! Lähti pää. Vittu, mä en kestä. Täällä on kengät. Täällä, oi, me itse sai kengät! Oi, me itse sai hieno helmeti, hei. Otappa hei, tää mun vanha. Noi, kato. Ui, perkele. Thank you. Nyt on tyylikäs, katoppas. Sä saat vain... Laita sää se huppu pää, se oli hyvä leveli. Oi, pakko vielä mennä aivotyöhön, mie ja lurkille, jees. Nää myöhästyy varmaan, mutta... Kiitos lyrkistä. Tadää. Aha, terve. Täällä on kaksi. Kammottavaksi. Ah!
Mä en tiedä, mitä ne herrat harrasti tuolla kahdestaan tuolla kulman takana, mutta mä en edes halua tietää. Oi pojat, hei, nyt on 2 killpointsia sitten. Alta pois! Saatana. Kauhee väkivaltainen naide. Vittu, mä oon ihan täynnä tavaraa, hei. Ui! Noilla mä nyt en just nyt osaa mitään. Tomma voin, en mä viitti syödä sitä nyt. Nyt mä heitän kyllä noita saatana kahvipapuja vittu. Ja nyt heitän kyllä... Mitä? Et heitä. Voi perkelee. Mitä se grilli vittu? Et sä tee sillä mitään. Mä skräppään sen. Niin. Saatana. Tuolla on jotain tavaraa. Ai mulla on kylmä. Voi ei. Voi ei. Sos. Simpuro, me katsoa toi toinen puoli, hei. Hei. No nyt ei enää kylmä. Minä menen. Mene. Ei kato, kun... No just noin, yes. Just noin. You can do it. I believe in you. Okay, bye. Pääsee sitten. Jee, joku tärventynyt liha. Oi perkele, sehän kannatti sitten. Tää on varmaan, kuulkaas, tässä pitää varmaan lähteä vähän tyhjentää välissä. Mennään. Missä sun mennään? Mennään. Kuulitko Morburan kutsuhuudon? Juu. Kuka nyt ei kuulis? Uli. Katsotaan vaan, niin kohta se kolmas karhu tulee tuolta jostain. Älä sano tommosta. Already said dead. Vittu, mä olen hidas, voi luoja. Simpura, cover me with your life. Yes. Pappaa vähän steroideja, niin kyllä lähtee. Ai niin muuta, hei. Noi! Herra jumala, mikä dura. Okay, bye. Wait for me! Tästä kadannut sen elementin blokkiin taas kerran. Mikä? Aika kova tappaja. Se meillä hyppää meidän beissiin. En mä tiedä, se saattoi jäädä mun tasku. Täällä on kanaa sulle. Miksi? En mä nyt tarvii liikuttaa tästä mihinkään, se kun hyppää enää. Tarvii lisäilee edes. Älä sä komenna mua. Ota kiinni. Vittu, jos toi olisi osunut, mä en olisi ehkä kestänyt. Oi perkele. Tänne näin. Tuolla chiki. If I had a chicken. Oh! Chikita. Ui vittu, kato. Like a boss. Got him. Ja melkein lonkalta, melkein. Jappa. Ui. Sinne meni mun kaiffari, minkä piti suojella mua. Saatanan mulokku. Hei! Nyt, sulla on niitä steroideja veressä. Aluks säkin? Apua! Apua! Epä jahtaa. No tää ja vielä tämmösen keihäs pystyssä. Eww! Simpura, miksi pitää aina olla noin ällö? Taju. Ovi auki. Vittu, mä pääsen ylös. Täällä on Morbulle vähän tavaraa. Noni. Hyppäläski. Noi. Jump. Oh. Hoa. Ah. No. Et pääse tänne ainakaan toiseen vielä. Mä tyhjennän. Täällä on Morbulle kaikkea kivaa. Ihanaa. Morbu siivoo. Tää oli tää kärventynyt liha. Syö se. Joo. Pistä hetkeks ton. Pialle. Pitäisikö mun... Mä lähden hei käymään Traderillä. Traderillä. Missä se on tuolla? Voi pojat. Teille kuule ihan kuule personal dumppiarkut. Naisuu. Oi kiitos. Ihan kun hän yrittäis vihjata jotain. Me sotketaan.
Aina sä valitat. Pakko jostain aina. Me takas keittiöön. Sä rakentanut mulle keittiö. Eikö sun pitänyt rakentaa keittiö? Hei, mulla on niitä pisteitä, mun täytyy katsoa kohta, että mä saan workbenchin. Se voi olla sitten meidän keittiö. Nukleoräpsit voi kyllä skräppää suorilta. Joo, vaan onko niille tota arvoa? Ei oikeastaan. Joo, no sit antaa palaa Frank. Noist vitosistakin saa 30, niin... 30? Niin. Mutti fucking do, joo. Niin. Pois vaan sellaiset paskat. Ainakin saa letheriä tai jotain. Howdy, survivor. Howdy, survivor. I'm survivor. I'm Selma cash money. Noin. Okei. Oh yeah. Täällä olisi tota... Oh yeah. Niin mikä oli? En mä tiedä. Ken tietäis? Kentsu tietää. Kentsu tietää. Tietääkö me kuka on Kentsu? En tunne ketään Kentsua. Teikö sä hei tota Anvilin jo tonne? En, mulla ei oo semmoista reseptiä. Täällä olisi, mutta maksaa ihan Shimona. Sehän se määriti tehdä niinku niitä hemmetin työkaluja. Fuck you, trader. I go away now. Thank you, come again. Mä nyt niittaan ton, jos toi nyt tulee tänne. Näin mä katson ne pojot. Ja sit mä saatan, jos mä saan tehtyä sen workbenchin, niin mä teen sen heti. Niin sit me voidaan alkaa tekee fillareita. Oi, nice. Nice. Tässä on ihan selkeä tila siinä. Ai hitto, riittääkö jos... Teen noin, ja sitten... Noin! Se on siinä! Bitches! Wow. Katsotaas, mitä se vaatis. Tehdään se vielä, sitä toikaa lopettele. Jebou! Mites, Morpu, sulla on toi huominen päivä? 14. Valtteralla pääsen himaan. No mutta, meillä olisi tämmönen bisnesehdotus sylle. Jos jatketaan. Kyllä, kyllä. Se oli hyvin pitkä harkinta. Ei, mä kirjoittelin tossa välissä. Jaaha. Justiinsa, joo. Joo, tota... On tota mamma tulos Pepsin kanssa, niin... Simpura oli... Eiks ollut vapaalla ja... Ei, jees. Niin tota... Siitä on hyvä jatkaa huomenna sit. Katsotaas nyt... Ennen kuin loggitaan pihalle täältä, niin... Aha, eikö sä olis voinut laittaa nyt tähän, että Hepan kamat ja Simpuran kamat? Voi niitä edelleen muuttaa, jos sä haluat. Ei tarvi, ei, se on ihan hyvä. Mä pistän sinne nyt heti bensaa. Elikkäs workbenchi. Niin mä ajattelin, että tässä on hyvä tilaa sille. Forget irony 25, mekaanikaa partsi. Onko me ylimääräs rentsi ja klohämmäri? On. Näin pitäis olla. Mitäs se oli se glowhammeri ainakin. Woody on. Miks mä kannan yli tonni Woodia mukana? En tiiä. You tell me. No. Forget irony tarvii lisää, sit se on siinä. Sieltä tulee 97. Oh, selvisin aloitustavaroilla. Oi vitsi. Kyllä sitä ajatteleekin silloin, kun aloitti, että miten sitä oikein selvisikin aloitustavaroilla. I just don't get it. Uh,
Otan ihan muutaman lokkipikin tosta messiin valmiiks. Lokkipikki. Lokkeni, pikkeni. Pikkelokke. Niin, mihin sä halusit morputon rörkipersin? Jos se nyt tähän mahtuisi. Siihen mahtuu. Oi, kun niin on nättinä kuule siinä kohta. Ootellaan nyt vaan tota... muutama forget iron, niin se on sitten siinä. Joo. Terve. Terve! El Grande Jesus saapui paikalle. Mä tulin vaan kertomaan, että te kaikki tarvitsette Jeesusta. No sieltä hän saapui. Kiitos. Näkemiin. Hei hei. Dumbass motherfucker. Jeesus tuli. Tule sinäkin. Pudumps. Pudum. Jeesus tulee. Ota koppi. Jep. Ai ai. Huhhuh. Voi meitä. Olemme niin hassun hauskoja. Yksi vielä. Erittäin hasuja. Jees. Tässä toi nyt pois. No niin, poikas, että sieltä tulee kuule 3,5 minuuttia. That's it. That's a wrap. Sit jatkuu huomenna. Wow. Huomenna saadaan varmaan kuulkaas jo horde, borde. Blood moon. Kyllä. Yhdelle onnekkaalle tommonen. Mikäkseen. Anna tota simpuraa, mulla on toi level 2. Mä pistän vielä sinne mun chattiin. Ketkä täällä on messis? Täällä on Simpura. Ja täällä on Morbura. Wow. Ja tervetuloa huomenna jälleen sitten taas. Seuraamme hassun hauskaan, mahdottoman ihanan iloiseen, hieman köhäiseen, hieman kaksimieliseen, mutta sitäkin laadukkaampaa. Ammattitaitoiseen. Mitä näitä on? Empsu! Ihana Nempsu, nyt sä tulit vaan vähän väärään aikaan. Miten sitä pelit meni? Mä laitan kohta opettelemaan. Nempsu oli pelaamassa Fasmoa. Katsotaas. Nyt hei, pitää säästää kaikki tonnikalat. Ja jees. Kuka kuoli ekana? Kerro kaikki. Kai se oli iskä. Kai se oli. Mitä? Kaikki tonnikalat pitää nyt säästää. Miksi? No koska mä voin tehdä fistakoja. Sit mä voisin antaa 1 tonnikala. Oh! Nice. Hei. Oh! Älä viitti. Vähän viitti. Haija! Mulla on tämmönen pyssy. Straight to the face. Kauheen väkivalta. Oota. Mä en ymmärrä. Oota. Pysy paikalla. Anna mä katson hetken sinua. Se ei jäänyt tonne haaruksiin, hitto soiko. Perkele. Nepsu kuoli ekana, voi perkele. No, jos mä olisin ollut mukana, niin se olisin ollut minä, joten... Joten. Oliko Nepsu hirveä peli? Tykkäsitkö? Voidaan me tehdä ikkuna tänne. Mitä sä tonnikalaa tehty? Yksi papparainen antoi mulle sydäri. Joo. Ne on vähän semmosia. Kun katsoin sinua. Mitä hemmettiä? Nyt ei lähde, kun ei oo ääntä. Mulla ei oo siis edes puhumiseen ääntä. Mä voin laulaa teille heti sitten, kun mulla on ääni takaisin. Laulat meille rakkausserenaadi. Kyllä! Varsinkin neiti punaisella. Omistettuna rakkaudella. Okei, se vaatikin lohitölkkejä. Mitä sä selität? Ruokajuttuja vaan, jos joku kuunteli. Ei, hän on kalamies. Ekaks hän haluaa meidän kaikki tonnikalat ja nyt hän miettii jotain keittoja siellä. Periaatteessa kaikki tölkit vois säästää, ellei ne ole jotain koira kissaruokaa. En mä niitä halua. Jaa, en mä niitä halua. Älä vitu ambu. Pullu tänne. Oliks se meidän viimeinen? Ei, tossa on yksi ikkuna vielä. Hei, tilanne ei oo niin paha. Et oo sun puhu. Miten mä onnistun saamaan kaikki aina paska? Oi! Simbara! Konne liittoutuu mua vastaan, sanokaa. Mitä? Sä et ottanut vielä sitä työkalua. Luoja. Oi! Mikä kalu? Simpura, kalut kehi. Mikä? Haijaa!
Hakkuu. Ei tää näyttää, morpu, tää näyttää punaista, punaista näyttää. Oh god, se on tää mikä, tää kusee tää, tässä. Mihin sä nyt koetat laittaa? No tää näin, mut tää, kato, tää on tää venttiili tässä. Saanko mä se käteen? Haluut se käteen? Älä hukkaa sitä. It's the most precious thing I have. Oota. Niin, olin vaan sanomassa sitä, että mulla on itselläni kolmostason pickaxe. Naisuu, mulla on kakkonen iron pickaxe. Saaks tätä seinälle hienosti? Mikä tässä kusee? No mä sanoisin, että niin, se on tää. Seinä. Se on tää. No toi seinä. Ta- toi luukku saattaa olla. Oi vittu tonne. Seinä? Let's kill the seinä. Kattokaa hetken päästä, kun tää romahtaa, kun on paska. Se olis kova. Vittu, sinne meni meidän peissi. Oho! Reikä seinässä. No ei. Tukitaan se. Morpuralla. Noni. Nyt me ollaan elementtiarmoilla. Ole! Lempi siitä. Ei jumalauta. One more time. Hei! Tälleen... Kaikella rakkaudella, Simpura, onko sulla liila paita? Kyllä. Voisitko sä ystävällisesti lahjoittaa Morpuralle sen värin sieltä? Katsotaan. Se sattuu olemaan hänen lempiväri. Noi! Saanko sen väri tuosta paidasta pois? Saa. Oi, näköjään. No voidaan katsoa tehtää tämmönen lisätila. Joo, tehdä vaan. Eiku, hetkone. Nyt. Pistää ovi siihen toistaiseksi. Hei, oota, mä teen ove. Tosta toi. Niin, siellä vaan pari freimiä. No joo. Tajusi. Noin. Shininen. Ei perkele. Väärä. Tehkää se vielä, sit mun täytyy alkaa lopettelee. Totle. No mitä helvettiä tulee sieltä? Tapaa se. No, tässä on tämmönen pakkin seinä edes. Oota, mä... Hakkaa toi seinä, niin mä tusautan sitä naamaa. Oho. Ihan vaan se ylempi. Mä pistää toi punainenkin. Tai peenikseen ihan miten vaan. Oota kai. Latalta. No varmaan jos peenikseen osuu, niin lähtis sultakin. Eiku. Halo. Noniin, nyt aletaan lopettaa. Nyt jatketaan huomenna, hei. Okidoki. Vittu, siellä on kun spider nyt äkkiä ulos täältä. Kai meillä on ovi kiinni. On meillä. Kai meillä on ovi kiinni. Ai saatana. Ketä kaveri siis on nyt linjoilla paitsi Simpura? Simpura, jatkatko sinä vielä pelailuja? En minä jatka tällä kertaa. Täällä on nyt se... Hoidellaan tää yksi vielä tästä. Jaha. Alta pois. Ei siihen mun mielestä tarvi pistää toista freimiä, että antaa olla toi yksi siinä. Niin, tai sit semmonen pitää upgradeata. Ei, se tulee ineen. Jai. Okei, sieltä tuli varmaan jotain hyvää. Noi. Tommonen mining helmetti vaan. Hei, saaks mä se? Jos sä haluu. Okei, kuka haluu ton? Vittu, onko mulla nyt... Helmetti. Onko mulla nyt flashlightti? Ooo! Halleluja. Sieltä tulee seuraava. Halla kansalle. Antaa olla, se on tuolla alhaalla. Nyt lopetetaan. Nyt äkkiä. Äkkiä ulos täältä. Ai saatana. Kiitoksia hei katsojille. Tuhannesti tää on ollut taas helvetin hyvä pelikerta. Kiitos kavereille. Kiitos. Lokkataan pihalle pikkuhiljaa noinikkäs. Jatketaan huomenna sitten iltapäivällä taas samalla porukalla tätä sekoilua. Ja toivottavasti moni pääsee katsomaan sitten taas. Jees, samalla meiningillä taas. Joo, ja kiitoksia myös Simpuran katsojille sinne. Kiitos. Katseluista, ja me tapaamme sitten huomenna jälleen. Eipä Tulla. Siinä, huhhuh. Happi loppu. Ääni lähtee, kiitos. Huomiseen, bye!
Bye.